sanoisin, että meidän podcast on semmoista silmiä avaavaa, jos mä selittäisin sen, inspiroivaa toivottavasti. Mm. Ja että pistää niin kuin, antaa uusia ajatuksia ja kyky samaistua, että me ollaan kaikki yhdessä veneessä näiden asioiden kanssa. Ja pystytään vetämään niin kuin, yhteen henkeen sen asian kanssa ja miettiä, että okei, meillä on kaikilla tämmöisiä samanlaisia ongelmia, miten niitä pystyy ratkoa. Mm. Että se olisi niin kuin se, ehkä mitä mä ainakin yritän tuoda esille siinä meidän podcastissa. Niin. Esimerkiksi. No mun mielestä meidän podcast on sellaista, että se on niin kuin meille, mulle ja Jacindalle terapeuttista, koska halutaan keskustella näistä aiheista ja ne on aina ollut niin kuin päässä, mutta sitten niitä ei ole halunnut tai voinut sanoa ääneen, koska kukaan ei kuuntele. Nyt se, että nyt me voidaan avata näitä aiheita ja avata sellaisia aiheita, jotka on tabuja, jotka kaikki ajattelee niitä, mutta kukaan ei sano niitä ääneen. Mm. Mutta jos me voidaan tuoda ne niin kuin esille ja joku muu saa siitä jotain vertaistukea, niin even better. Mm. Ja se, että yritetään helpottaa nimenomaan meidän ikäisten naisten miesten elämää siitä, että nämä tietyt asiat on normaaleja. Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katot tai kuuntelet Khan Vision podcastia. Ja tänään mulla on vieraana Mitä muijat podcastin juontajat Jacinda ja Meri. Me puhutaan tänään heidän podcastista, miten ne on saanut alkuun sen ja millaisia asioita ne käsittelee siitä. Jää ihmeessä kuuntelemaan, tää on mielenkiintoinen jakso. Meri, Janika, ja mitä on hyvä, niin saada tää nimi oikein ensiksi ennen kuin aloittaa. Jacinda. Joo. Okei. Okay. Meri, Jacinda, mitä muijat podcastin, tervetuloa Khan Vision podcastiin. Kiitos. Kiitoksia paljon. Ihanaa olla täällä. Onko tämä teidän ensimmäinen podcast-vierailu, kollabi, niin sanotusti? On, ja jännittää ehdottomasti. Joo. Joo, ei ole kauan vielä niin kuin ehditty tekemään, että tämä on vähän tällaista uutta meille vielä. Mutta tosi kiva. Tosi on, kiva siis kokeilla jotain uutta ja niin, vähän haastaa itseään. Kyllä, kyllä. Mm. Joo, mä kuuntelin teidän podcastia sen verran kuulijoille, katsojille taustaksi, että Jacinda ja Meri on mun vaimon hyviä kavereita, ja ne aloitti podcastauksen, ja mä olin silleen, okei, cool. Mä en tuntenut teitä ennen sitä sen pahemmin, sä olit meidän häissä. Mm, ja sit, siinä ehditty oikein hirveästi. Niin, se oli aika, se oli ihan kiva. Mut anyway, besides the point, me ei tultu tänne puhua. Mun henkilökohtaisia asioita, mutta siis, mut siis toi on vaan tämmönen background, että missä me tunnetaan, tai kind of tunnetaan. Mm. Ja sit mä lähdin kuuntelemaan teidän podcastia, ja no se oli hyvä. Siinä oli hyvää sisältöä, että mä tykkäsin. Kiitos. Vaikka mä oonkin tämmönen mies, tiedätkö, niin kuin, melkein keski-ikä. Kun me mietittiin kanssa että tietenkin kun me markkinoidaan sitä, niin ehkä se on enemmän semmoisille, niin kuin voisi luulla, että se on naisille suunnattu. Niin. Ja ehkä jotkut aiheet ehkä enemmänkin on. Mutta toisaalta siinä on myös paljon mun mielestä semmoista, joka sopii kaikille. Niin. Että ei se ole mitenkään silleen, että se on vaan naisille. Ehdottomasti, että sitten ne aiheetkin on sellaisia, että ne mietityttää meitä kaikkia. Mm. Niin. Mm. Joo, ja sitten siinä niin kuin, ehkä myös, no siis, mä voin kuvitella, että jotkut ihmiset saattaa niin kuin, jotkut ihmiset on sitä mieltä, että miehet ja naiset on tosi samanlaisia, mutta niin. Mä oon sitä mieltä, että me ollaan tasa-arvoisia, mutta me ollaan erilaisia. Me kiinnitetään erilaisiin asioihin huomioita. Kyllä, kyllä. Ja hyvä niin. Mä en haluaisi mennä munkaan naimisiin. Mielestäni mä haisen pahalle. Mutta siis point being, ja sitten siinä niin kuin jotenkin ymmärtää, tai mitä mä oon saanut tietää, että niin kuin ymmärtää, että okei, mitä naiset ajattelee. Tai niin. Silleen niin kuin samoista asioista, mutta eri tavalla. Niinpä, just toi on hyvä pointti. No nimenomaan mies pääsee sinne taakse näkemään sitä. Niin. Tämä on hack. Now you know what they think about. Now you know what they're talking about you behind your back. Joo, meillä on ideana, että me halutaan tehdä lisää ehkä vähän semmoisia jaksoja, missä on joku tämmöinen dear men. Että me vähän selitetään miehille. Vähän miehille suunnattu jakso. Kyllä. Tätä teidän pitää tietää naisista, koska miehet on väliin vähän hukassa. I totally agree. Mä luulin, että mä tiesin kaiken, mutta mä en oikeasti tiedä mistään mitään. Ja varsinkin naisista jotenkin tuntuu, että on paljon opittavaa. On. We're from another universe. Joo, todellakin. Ennen kuin mennään vielä tuohon podcastiin, jos joku kysyy silleen, että okei, mikä sun podcast on? Miten sä sanoisit sen ja sitten mä haluaisin, että sä kerrot sun näkemyksen, koska me kaikki ollaan ja koetaan tätä universumia meidän niin kuin henkilökohtaisista kokemuksista. Niin kuin, että mitä se tarkoittaa? Mikä sun podcast on? Sanoisin, että meidän podcast on semmoista silmiä avaavaa, jos mä selittäisin sen
inspiroivaa toivottavasti ja että pistää niin kuin, antaa uusia ajatuksia ja kyky samaistua, että me ollaan kaikki yhdessä veneessä näiden asioiden kanssa ja pystytään vetämään niin kuin, yhteen henkeen sen asian kanssa ja miettiä, että okei, meillä on kaikilla tämmöisiä samanlaisia ongelmia, miten niitä pystyy ratkoa. Mm. Että se olisi niin kuin se, ehkä mitä mä ainakin yritän tuoda esille siinä meidän podcastissa. Niin. Esimerkiksi. No mun mielestä meidän podcast on sellaista, että se on niin kuin meille, mulle ja Jacindalle terapeuttista, koska halutaan keskustella näistä aiheista ja ne on aina ollut niin kuin päässä, mutta sitten niitä ei ole halunnut tai voinut sanoa ääneen, koska kukaan ei kuuntele. Nyt se, että nyt me voidaan avata näitä aiheita ja avata sellaisia aiheita, jotka on tabuja, jotka kaikki ajattelee niitä, mutta kukaan ei sano niitä ääneen. Mm. Mutta jos me voidaan tuoda ne niin kuin esille ja joku muu saa siitä jotain vertaistukea, niin even better. Mm. Niin se, että yritetään helpottaa nimenomaan meidän ikäisten naisten, miesten elämää siitä, että nämä tietyt asiat on normaaleja. Mm. Niin. Yeah. Kyllä. Olla tietynlainen vertaistuki. Joo. Ehkäpä. Mm. Ja mä mietin, että meillä on aika niin kuin on ollut nuorempia tyttöjä, jotka on just silleen tykännyt ja just pitää sitäkin miettiä, että on, okay, on nuoria naisia, niin, joilla ei välttämättä ole sitä tietoa niin paljon. Ja ne just ehkä katsoo sitten jotain esikuvaa ihmisiltä, että oli ne sitten jotain julkiksia tai sitten ihan tämmöisiä perusihmisiä, niin, jotka tekee somekontenttia, niin se on ehkä niillekin just semmoista. On sitten se on joku tapa, mistä saisi niinku sellaista rehellistä, ei filtteröityä informaatiota niin, tietystä aiheista. Yeah. Mitkä heitä mietityttää, mitä ei viitti kysyä omalta äidiltä tai vastaavalta, että ne saa niinku sitten niinku vähän aikuismaista näkökulmaa sellaisiin myös nuoren tyttöjen ongelmiin. Mm. Niin, ja ei kaikilla tämä ole ketään, keneltä niin, saisi mitään informaatiota, se ei kaikilla aina sitä. Ei välttämättä ole edes paljon ystäviä, niin, kenen kanssa voisi jutella näistä asioista. Se on totta, ja podcastit on niinku avannut mulle kans niinku uudenlaisen maailman treenaamiseen, kokkaamiseen, ihan kaikissa niin kuin, osa-alueissa, niin kuin, kun joku haastattelee jotain eksperttikokkia ja sitten kertoo jotain pieniä tippejä, että okei, tälleen mä teen näitä asioita, tai sitten joku eksperttivalokuvaaja tai ekspertti jossain omassa alassa. Te olette varmaan kuullut sellaisesta kuin Joe Rogan podcast. Joo. Niin, se on niin kuin, ehkä semmoinen, mitä mä fanitan tosi paljon ja mistä mä tykkään tosi paljon, koska se kysyy ja tuo just alan ammattilaisia. Joo, ja ihan kaiken näköisiä monipuolisesti, että mun mielestä se on niinku tosi hienoa siinä. Ja myös, että se osaa puhua silleen, että se kysyy semmoisia kysymyksiä, mitä me kaikki haluttaisiin kysyä. Mm. Että se on mun mielestä tosi kiva. Mutta siis niinku toi pointti, mitä te sanoitte, että jaatte niinku teidän näkemyksestä, teidän elämästä ja teidän kokemuksista asioita nuoremmalle sukupolvelle tai ylipäätänsä niin, niin samaikäisille tai vanhemmille, jotka haluaa ymmärtää sitä nykysukupolvea tai just what's going on. Yeah. Mistä toi nimi tuli, mitä muijat? Oliko se nimen keksiminen ylipäätänsä tosi vaikea? No, meillä oli brainstorming moment kahvilassa. Me brainstormattiin meidän podia, kun me oltiin päätetty, että me aletaan podi, niin meillä oli paperia, me mietittiin eri nimiä, kun meillä oli eka me niinku mietittiin millennials jotain, niin, että kun me ollaan milleniumeita, niin sitten se, että se voisi olla jotain siihen liittyvää. Suomeksi Ysärin lapset. Niin, Ysärin. Ei se olisi pitänyt olla se meidän nimi. Oh my god, joo. Mä en tiedä, mistä se sitten tuli. Mulle mietittiin niinku mimmit, mä olin oikein, mutta kun mimmit sijoittaa, niin sitten se mimmi ei ole. Sitten yhtäkkiä mä olin vaan muija, mutta onko muija vähän liian semmoinen muija, tiedätkö? Niin. Että et loukkaantuuko ihmiset siitä niin, tai jotain. Mutta niin, sitten yhtäkkiä mä olin vaan se, mitä muija? Siis se tuli jostain ihan päästä vaan. Sitten kun se tuli siihen, niinku, tuli mieleen, niin sitten se ei niinku lähtenyt enää meidän niin, päästä, mutta se toi jotenkin kuulostaa korvaa just on, koska se on meiltä lyhyt, se on helppo muistaa, niin, yeah, ja sitä ei ollutkin, että totta kai se, että jos olisi jollain muunlaista, niin, niin, ei olisi voinut käyttää, mutta ei ollut, niin se oli tosi kiva. Joo. Se on just hyvä silleen, että mitä muijat, no mitä me edes, me kerrotaan teille, niin se jotenkin, se oli osuva. Ja onko se myös silleen, että se on tarpeeksi niin kuin informal? Joo. Mikä on informal suomeksi? Epävirallinen. Epävirallinen. Ja jos meillä on jotain yhteistä mun ja mun podcastin ja teidän podcastin kanssa, se Finglish. Joo. No hyvä. Aina kun te heitätte jotain Finglishiin, mä vaan nauran, koska mä itse teen sitä niin paljon. Joo. Ja joskus vaan löytää sen paremman, kuvaavamman sanan
siitä toisesta kielestä. Se on niin totta. Ei aina pysty, mun mielestä suomen kielellä ei pysty samalla tavalla kaikkia asioita sanoa. Ja ehkä toisin päinkin, mutta et mä oon ainakin kokenut sen näin. On, ja sitten se on constant struggle, sit, kun osaa kieliä, niin sitten se on aina se, että mikä on vahvimmillaan sillä hetkellä. Sitten se mun mielestä menettää se tarkoitus, jos mä sitten etsin sitä oikeaa sanoa sillä kielellä suomeksi, niin sitten sit se on silleen, sit se katoaa. Ei, mutta se on hyvä, että mieluummin pitää sitä float yllä. Mm. Podcast on tosi epävirallinen platformi tai semmoinen median muoto. Joo. Tässä ei ole mitään sellaista, niin kuin, tiedätkö, että okei, nyt meillä on 5 minuuttia tai 5 minuutin aikana meidän pitää sanoa näitä asioita, vaan se kestää niin kauan, kun te haluatte sen pitää. Ja kyllä, kyllä. Se on niin kuin hyvä ja sen takia siitä välittyy se autenttisuus ylipäätänsä. Kyllä. Mä luulen, että se voi olla ehkä yksi syy, miksi niistä on tullut niin suosittuja. Mm. Että ihmiset haluaa sitä unfiltered ja conversation. Ihan, niin kuin maailma kasvaa koko ajan, että se on se markkina, mikä on ollut pieni ja nyt se koko ajan vaan laajenee. Että mitä se on sitten muutama vuoden päästä, se saa nähdä. Jep. Muija sana. Mä mietin vaan sitä, että tämä on vähän, mun suhde suomen kieleen on vähän erilainen, koska vaan mun vanhemmat on maahanmuuttajina, muuttanut niin kuin Suomeen, ja sitten suomen kieli on ehkä semmoinen asia, että mä opin sitä muilta suomalaisilta, joo, enkä mun vanhemmilta, tai silleen, että se konteksti, missä mä oon oppinut sen. Ja kun mä olin nuori, niin mä luulin, että muija sana on ihan ok, että se olisi vähän niin kuin chicks. Mm-hmm. Eikö se ole chicks? Mm-hmm. Niin kuin... Se on, se on. Okay. Mutta sitten taas jotkut, niin kuin, mä muistan jossain työpaikasta tällä, että mä sanoin niin kuin sana muija tai noin muija tuolla. Ja sitten niin jotkut otti siitä niin herneet nenään silleen, että se voi sanoa päälle noin. Hyökkäys. Ja sitten mä olin silleen, että okei, mä luulin, että se on niin kuin ihan fine sana niin kuin käyttää. Niin. Miten te näette ton muija sanan ja minkälainen niin kuin käsitys teillä on siihen sanaan? No siis muija sana, mehän just nimenomaan kun mietittiin tätä nimeä, että okei, että sehän monihan näkee, että toi muija, toi ämmä. Niin, että se on niin kuin, että se olisi halvetta. Mutta eikö se ole vähän sen halvetta eri kuin ämmä-sana? Mun mielestä on. Mutta moni myös ottaa sen silleen. Joku miettii sitä, jotkut saattaa miettiä niin sitä ehkä silleen, että se on yhtä halventava. Niin. Mutta en mä ainakaan itse henkilökohtaisesti näe sitä ollenkaan. Sitä. Ja sitten me oltiin silleen, että okei, että if we own it, niin sitten totta kai sit sehän on meille fine. Ne, niin, ne jotka sit sitä kuuntelee ja se on meidän podcasti, niin sitten se representtaa meitä. Niin. Me pystytään, koska monet ottaa erilaisia voimasanoja, niin kuin queen, jotkut on, monet naiset on sen takana, tai I'm feeling like a queen, niin se on se heidän voimasana, niin meille periaatteessa muija voi tarkoittaa samaa asiaa. Niin. Et mun mielestä muija tarkoittaa naista, kyllä, niin se ei ole mitenkään, se on niin kuin powerful asia. Niin. Ei se mun mielestä, mutta totta kai jos joku voi käyttää sitä sille, joku mies voi vaikka sanoa, että toi muija silleen halventavasti, niin totta kai sitten sen käsite niin kuin muuttuu, mutta ei siinä kontekstissa, miten me sitä käytetään. Onko se myös vähän semmoinen sukupolvellinen asia? Että vähän vanhempi sukupolvi niin kuin saattaa nähdä sen niin kuin niin, enemmän sellaisena sanana? Niin, koska kielihän muuttuu ajan myötä, totta niin kai. Joo, kyllähän se varmaan menee näin. Mm. Koska yleensä ne, jotka on sanonut siitä, mulle on ollut vähän vanhempaa sukupolvea. No, se on niin, totta, no se voisi olla. Se voi olla. Mä en tiedä, sille ei ole hirveästi ikinä jutellut tosta asiasta niin kuin muille ihmisille, niin, tai mä en oo, niin mä sit koe, tai ainakaan mun kavereille näin, niin kyllä, mä sit koe, että miten niin kuin yleisesti ottaen meidän ikäiset sit näkee sen, mutta niin, mutta musta tuntuu, että ylipäätään meidän niin kuin generation on enemmän, on niin kuin vapaampi monellakin tavalla, ja sit meidän kansainvälisessä koulussa tietysti, niin ei ollut mitään rajoja, että tätä ei saa sanoa, että tässä, kun kaikki hakee sitä, kukaan ei tiedä mistään mitään. Se on vähän niin kuin tää maailma ylipäätänsä, tai tää todellisuus, että me kaikki niin kuin ollaan olevinaan, että tiedetään. Ja pitää todistella jatkuvasti sille, että mä oon niin kuin tosi otan mut vakavissaan. Mutta mut se on asia toisessaan. Voidaan puhua siitä lisää, mutta me mietin tätä muija sanaa. Eikö se ole vähän niin kuin äijä, muija? Niin. Eikö se ole? Joo. Mutta mä en ole ikin kuullut, että joku on sille, no hei vitsin äijä, tietysti. Ja sitten joku on sille, Ja sitten joku äijä on sille, mä loukkaan. älä mun tunteet. No musta tuntuu, että muutenkin naiset vähän kanssa. Naiset vähän yleensä loukkaantuu kanssa ehkä vähän helpommin asioista. Että... On myös jotain miehiä varmasti, jotka loukkaantuu paljon helpommin kuin naiset. No joo, se on totta. Mutta se spektrumi, missä mennään. Mutta mä haluan, että mua leimataan sovinistiksi tai tälle. Ei, niin kuin en mä pelkää teistä. Meillä on hyvä ymmärrys tästä, mutta jos ihminen haluaa ymmärtää väärin, ne pystyy aina ymmärtämään kaiken väärin. Voi ymmärtää väärin. Niin. Ja sehän on myös se seuraava juttu, mistä mä haluan kysyä, että pelottaako, että teidän kaikki keskustelut on netissä?
Just toi. Ja ihmiset voi ymmärtää teidät väärin, jos ne haluaa. Te olette vähän niin kuin allekirjoittanut sen. Sepä se, me ollaan laitettu itsemme sinne. Niin kuin ollaan periaatteessa, me ollaan haavoittuvaisia nyt, kun me ollaan internetissä. Me ei saada otettua sitä takas. Me ollaan puhuttu tosta tosi paljon itse asiassa, koska samalla tavalla vaikka musta on ihanaa jakaa asioita ja se on tosi kiva. Ja mun mielestä meillä on hyviä mielipiteitä asioista, mutta sitten kun on ihmisiä niin erilaisia, jotka voi nähdä sen asian aivan eri lailla. Ja just se, että kyllä nyt tietenkin meidänkin ajatukset muuttuu, niin, kun me kasvataan, että mitä mä ajattelin jopa vuosi sitten jostain asioista, niin on nyt muuttunut. Mm. Niin just se, että okei, että jos mä sitten en enää ajattele niitä samoja asioita välttämättä sitten vuoden päästä, ja joku sitten on silleen, että hei, no sä sanoit tän, niin sä oot nyt tää. Niin me ei, sit kun me ollaan puhuttu siitä, että me ei haluta lokeroida itseämme mihinkään. Mm. Että sitten meidät on helppo lokeroida, no okei, sä oot nyt tän tyyppinen, koska sä puhuit asiasta näin. Mm. Että se on niinku ehkä se, on, kyllä siinä on pelkoa, siinä on semmoinen tietynlainen pelko. Mm. Mutta sitten kun me puhuttiin myös Jasidan kanssa siitä, että sit jos me saadaan niinku, vihakommentteja tai jotain, että miten me sitten käsitellään sitä. Mutta toki meillä on toisemme, niin meillä on vertaistukea tässä näin. Mut et se, että voitte soittaa mulle kanssa. Don't worry about it. Sitä ei tapahtunut. Mutta sä olit sanomassa kuitenkin. Niin, siis vaan sitä, että koska me tiedostetaan se, että niin paljon kuin meitä on ihmisiä, niin paljon erilaisia mielipiteitä. Ei tämä miellytä kaikki. Ei kaikki ole samaa mieltä. Sitten kun me vaan ymmärretään se, niin sitten jotenkin sitä on helpompi sit myös käsitellä. Me muututaan. Et mekin, miten Jassukin just sanoi, että me muututaan koko ajan. Niin olisi nyt ihan kauheata, että someone would hold it against us. Että me ei niinku se, että no sä et sanoit näin, niin sä et saa enää muuttua. Mutta musta tuntuu, että nykyään on tollaista kulttuuria. Se, niin, sitä cancel culture, että tuodaan esille jotain asioita, mitä joku on sanonut 10 vuotta sitten. Mm-hmm. Ja silleen, että no, se ihminen on varmaan muuttunut aika paljon sen aikana, että me ollaan kaikki sanottu tyhmiä asioita joskus, niin, tai ei enää mietitä, tai ollaan kehitetty siitä ajatusmallista, mitä on ollut joskus. Että ehkä semmoista ymmärrystä ehkä sit ihmisillä myös se, että ei asiat ole aina vaan, että kerran sanottiin näin, että se tarkoittaa, että sä oot nyt tätä koko loppuelämän. Mm. Joe Roganissa, yhdessä podcastissa, mä muistan, oliko se joku haastateltava, tai itse Joe Rogan sanoi tälleen, että ajatukset ja ideat on niinku vaatteita. Että kun sä löydät paremman vaatteen, niin sä heität sen pois ja pistät sen päälle. You don't marry an idea, sä et mene naimisiin sun ajatusten kanssa, vaan että aina kun sä huomaat, että toisella on parempi tapa treenaa, kokkaa, whatever, kuvaa, kyllä, niin ota se parempi. Miksi sä niinku, okei, sulla on niinku älypuhelin ja sit sulla on Nokia 330, ja sit sä oot, ei, mun Nokia 330 on paljon parempi, mua ei kiinnosta toi, niin toi, niinku, kelle sä teet palvelusta siinä? Se on täydellinen ajatus. Ja se oli jotenkin tosi hyvin sanottu tossa. Ja sit toinen toi cancel culture, tai ylipäätään se toi, että joku on tehnyt joskus jotain tyhmää, Will Smith oli sanonut näin, että se ero mun ja mun pojassa on se, että nyt kaikki niin kuin nauhoitetaan. Kyllä. Että mä tein itsekin yhtä tyhmiä asioita, ehkä tyhmempiäkin, mutta nyt nämä nauhoitetaan. Ja sit siinä on se, että sit kun sä pääset ylöspäin, ja silloin aina kun sä pääset leveleissä ylöspäin niin sanotusti, teet tärkeimpiä, hienompia asioita tai ryhdyt politiikkaan, niin sitten siellä on aina joukko ihmisiä, jotka on tosi negatiivisia, ja sinne näkee silleen, että miksi toi äijä pääsi, mä etin tosta äijästä jotain. Ja sit joo, gets obsessed, mieluummin kuin se, että se kehittäisi itteensä paremmaksi. Ihan sama, onko se kuvauksessa, podcastauksessa tai muissa asioissa, niin se käyttää sitä energiaa siihen, että hei, I wanna take you down, tietsä. Those chicks are going down, tietsä. Those chicks are going down. Niin sit, sit löytyy sitä, ja sit sä löydät aina ihmisestä sitä, mitä sä haluat etsiä. Jos sä haluat etsiä jossain virheitä, niin mä voin korjaa koko ajan, ei käytä sitä suomalaista sanaa, tai ei se sanota näin, se lausutaan kyllä, näin. Kyllä. Toi lause, toi virke on tehty virheellisesti, tiedätkö? Mutta tähän me puhuttiin kans meidän podcastissa, että Suomessa tuntuu aina välillä, että on vähän just tommoista, että jos kukaan lähtee vähän jonnekin ylöspäin yrittää jotain, niin sitten yrittää vähän liikaa, niin tosi useasti sitä vähän silleen katsotaan huonolla, että pitäisi olla tosi semmoinen nöyrä ja en mä tiedä. Että you don't make any noise, että sä niinku tuo sitä. Sä oot asunut kuitenkin Briteissä, oot sä asunut ulkomailla? Mä oon asunut pari vuotta Meksikossa. Okei. Okay. Ja miten siellä ne kulttuurit ton asian suhteen? Miten ihmiset suhtautuu? Miten sä näkisit? No mä koen, että mä puhuin itse niin kuin ainakin kukkaan siellä, mutta se voi riippua ehkä vähän paikkakunnasta, mutta mä asuin Bristolissa.
joka on tosi tämmöinen expressive tota, kaupunki. Että siellä oli ihmisillä pukeutumista, ovat siis ihan laidasta laitaan, tosi paljon erilaista. Ja oli sitä kulttuuri, multicultural, ja oli paljon musiikkia, taidetta ja kaikkea. Että se oli tosi semmoinen luova kaupunki. Ja se jotenkin herätti tosi paljon mun ajatukset just siihen, että wow, että et sä voit niinku ilmaista itseäsi monella eri tavalla, ja täällä kukaan ei sua kato silleen huonosti. Hmm. Tai että sä oot omituinen, jos sä pukeudut noin, tai kuuntelet tommoista musiikkia, tai mitä se nyt olikaan. Että siellä oli tosi tosi monipuolisesti. Että se tosi paljon avasi mulle silmiä sitä, että okei, että Suomessa on ehkä pikkasen vielä niinku, vähän jotain opittavaa ehkäkin siitä. Miten sä niinku sanoisit, että miten se näkyy sit Suomessa, tai Suomen katukulttuuri? Nyt sä tulit Kontulaan, tää on vähän niinku Bristol tai... No sekin varmaan riippuu, että mun mielestä Helsinki on jossain määrin mun mielestä kehittynyt paljon varmaan siitä, mitä se on ollut aikaisemmin, mutta ehkä sanotaan niin kuin, ihan joku tämmöinen perusesimerkki, niin mun mielestä aika monella on niin kuin, aika samat vaatteet. Niin kuin, vaatetus on aika perus niin kuin, tosi monella, eikä siinäkään mun mielestä ole mitään pahaa, mutta silleen, että ehkä vähemmän just täällä näkee sitä, että jollain joku tosi räikeät vaatteet päällä tai jotain, mutta Helsingissä nyt on ehkä vähän enemmän ollut ja sitten näkyy, ja, mutta tämä on ehkä tämmöinen, yksi tämmöinen perusesimerkki, mutta muuten... Ja muutenkin, niin, ehkä se ajatusmalli tosi monella ihmisillä täällä niin on silleen aika samanlaista. Mutta sekin riippuu vähän ikäluokasta ja mistä päin asuu, että... Niin. Mut joo. Mites Mexico? Mexico, no siis, Jassulla on ihan niinku, tietynlainen siitä, että mitä Bristolissa, expression ja kaikki, ja Meksikossa ollaan taas silleen, että kaikki ovet suljetaan, että kukaan ei vaan vahingossakaan näe, että meillä on varallisuutta, koska se kulttuuri on sitä, että jos sulla on jotain, niin sit halutaan heti viedä sulta pois, myös niinku vaarallista. Mutta se, että siellä ollaan myös hirveän niinku avoimia ihmisinä, että vaikka se on tuntematon, niin sut kutsutaan sun kotiin ja avataan ovet ja sille ollaan tosi lämpimiä, ja se on mitä niinku mä rakastan niinku Meksikossa. Mutta tota, en mä ainakaan itse, kun mä oon siellä ollut, en mä pysty express myself. Et mä voin express myself, jos mulla on mies mun vieressä, tai mieluummin kaksi. Mm. Et koska mä oon valkohillan, I draw attention, niin sitten se on vaan, kun se on levoton maa monella tasolla. Niin se, että sittenhän siellä niinku ilmaistaan tosi avoimesti ja ollaan tosi äänekkäitä ja pidetään isoja juhlia, mutta ne on aina niinku perheen kesken tai jotain tällaista vastaavaa. Niin tuollaista jäsintä-experienceä mulla ei ole siellä, mutta mulla on nimenomaan just niinku meksilaisesta kulttuurista, mitä se elämä on siellä pikkukylissä, ihmiset yrittää olla tekemättä itsestään numeroa, koska ei halua, että nähdään, että okei, että siis sulhan on rahaa maksaa näistä, ja se on kaunis maa, mutta siellä on paljon tota... Ihmiset on ihmisiä mun mielestä niinku loppupeleissä. Se on totta. Ja tota niinku... No samoin piirteitä näkee myös, niin kuin toi mistä sä puhuit, niin mä ymmärrän sitä. Ja sitä on esimerkiksi mun vanhempien kotimaassa Bangladesissa, niin kuin mä muistan, että vanhemmat oli silleen, että okei, nyt sä oot saanut uudet nappikset tai tällaiset, älä näytä sun serkuille, koska niillä saattaa tulla paha mieli, että niillä ei saatu niin kuin ole ehkä varaa. Mulla on erilaisia serkkuja, jotkut meidän serkut on melkein rikkaampia kuin me, tai elää semmoista erilaista lifestylea, mitä mä en eläisi täällä. Ja sit kun sä oot lapsi ja sä et ymmärrä maailmasta kaikkea, sit sä oot, no, mut mä halusin näyttää noille nämä mun hienot nappikset ja tälleen. Mutta se karu totuus on, että tosi paljon on ihmisiä, tai melkein löytyy enemmän ihmisiä silleen, että se kateuspuoli niin kuin tulee enemmän esille, kuin että mä oon niin kuin harva ihmisissä mä näen sitä, että pystyy olla iloinen toisen puolesta. Joo, se on tosi... Ja se on semmoinen, niin kuin, se on semmoinen, mitä sun pitää treenaa. Niin kuin mä huomaan sitä itsessäni, niin mä oon silleen, että okei, mutta... Aina kun jos jotain hyviä asioita tapahtuu mun frendeille, niin mä aina silleen, hei wow, toi on tosi hieno juttu, mä oon tosi iloinen sun puolesta. Ja mä oikeesti niin kuin, myös koen sitä niin kuin sisällä, mutta sit siinä on se 1%, ja sit tuntuu pahalta, että miksi mä sä ajattelen noin. Niin. Mutta se ajatus ei ole sinä itse, se on vaan niin kuin, ajatuksia from the universe, I guess. Mutta sitten, niin että mille me annetaan voimaa tai mitä me niin kuin, napataan sieltä. Ja sitten pitää niinku sanoa itselle, no, shut up, this is how I feel about it. Niin. I don't feel like that. Tuo on niinku paha. I don't want to feel like that. Kyllä. That's disgusting. Niin. Mutta se just se, että se ei ole mikään yksinkertainen asia. Että sitä pitää
niin kuin harjoitella mun mielestä jatkuvasti. Ja, että, mutta sekin voi ehkä alkaa sit kyseenalaistaa sitä, että mistä se kateus tulee. Mm. Että onko mun semmoinen olo vai, että mä en itse pysty tehdä noita samoja asioita. Mm. Mistä se tulee? Mm. No miten mä pystyisin muuttaa tota? Että lähtee oikein niin kuin kyseleen, kyllä, mistä se tunne sitten tulee. Kyllä, kyllä. Mutta joskus on tosi vaikea kysyä niitä kysymyksiä. Tai ne saattaa olla tosi sellaisia asioita, mitä sä et halua kohdata, aivan. Joo. Kohdata on ehkä oikea sana siihen. On, ja siis se, että, mutta siihen vaatii just sellaiset tietynlaiset itsetietoisuutta, mistä me Jassunkinkaan aina niin kuin hirveästi podcastissa keskustellaan, että jos sä et tiedosta niitä omia ajatuksias, ja, niin et sä pääse parantaakin niitä, koska sit sä vaan elät periaatteessa automaatiolla koko ajan, sä oot vaan se, että okei, sä vaan reagoit asioihin, sä et ollenkaan ajattele ennen kuin sä sit reagoit. Mm. Niinpä. Joo. Mutta tota, teille ei ole tullut vielä niin kuin negatiivisia kommentteja. Ei vielä. Okay. Ei vielä. Vielä onneksi on tullut kyllä mitään. Että en tiedä, ajatteleeko niitä, mutta ei ainakaan meille ilmassut niin mitään. Mutta kyllä jotain kritiikkiä on tullut vähän. Onhan munkin niinku, esimerkiksi työkollega, kun meillä oli joku Instagram-postaus, niin antoi sit sitä, että kun käytettiin sanaa bitch, niin, niin sitten se, että että se niin kyseenalaista just tämän, kun me käytetään sanaa muijat, just se, että onko toi voimaannuttava sana vai onko toi, niin kuin, saattaako toi satuttaa, ja sen takia saattaa niin kuin menettää kuuntelijoita, koska niille ei resonoi toi sana bitch millään lailla. Niin, tai se oli sassy bitches. Bitches, niin. Että se oli niin kuin siinä kontekstissa, niin siis sellaista niin kuin rakentavaa kritiikkiä kyllä ollaan niin saatu, ja sellaistahan me niin kuin totta kai kaivataan, koska me ollaan myönnetty heti alusta alkaen, kun me ollaan tätä lähdetty, että ehkä sekin on sitten se syy, että sitä negatiivista ei tule niin paljon, koska me ei esitetä edes, että me tiedettäisiin. Että me ollaan myönnetty heti ensimmäisessä jaksossa, että ei me osata yhtään mitään, että tämä on kokonainen prosessi, mitä me läpikäydään. Opetusmatka. Opetusmatka, ja ne pääsee mukaan. Niinpä. Ja myös sekin, että me sanotaan aina, että tämä on nyt meidän näkemystä, tämä ei välttämättä resonoi kaikille, ja se on ok. Niin. Että ei mekään voida kuitenkaan koko ajan muokkaa itseämme sillä tavalla, että kaikki tykkäisi meistä. Että meillä on se audience, joka meidät löytää, jotka tuntee, että ne pystyy samaistumaan meihin, ja se on hieno juttu. Mutta me ei voida miellyttää kaikkia kuitenkaan loppupeleissä. Niin, ja sitten ehkä se autenttisuus on sellainen asia, mitä te myytte loppupeleissä. Kyllä, ehdottomasti. Ja jos se on niinku autenttista, että te käytätte niitä sanoja, niin fine with that. Ja jos joku ei tykkää siitä, niin ne ei varmaan tykkää monesta muistakin asioista, mitä te saatatte käydä niin, läpi. Mutta toi on vähän semmoinen, tiedätkö, se kaksipiippunen juttu. Kyllä. Mä itse niinku pyrin siihen, että mä en kiroile. Mutta siis niinku todellisuudessahan mä kiroilen aika paljon. Mun mielestä se ei ole semmoinen niinku hyvä asia. Mä aina mietin silleen, että hei, miten jos mun skidi katsoo tätä? Tai mun lapsenlapsi katsoo tätä? Tiedätkö, niinku, että I don't want to set like a bad example, tiedätkö? So, sen takia niinku, promote good stuff. I'm not, no means I'm like perfect, tiedätkö? Mä teen mulla on huonoja tapoja ja hyviä tapoja. Mutta sit niinku, mä ehkä ajattelin sillä tavalla, että I don't want to promote or put forward things that are bad, tiedätkö? Niinku, että tai silleen, niin kuin, että mä haluan validoida toiselle henkilölle, jolla on sama ongelma, mikä mulla on. Että hei, that's fine. You keep doing you. Niin, joo, se on ja kyllä hyvä. Ja kyllä mekin silleen pyritään siihen. Siis ei me olla meidän podcastissa niin kuin huonoa. Mun mielestä me ollaan kirjoitu ainakaan meidän podcastissa. Ehkä. Ollaan. On siellä muutamia. Okay, mutta siis mä en mitenkään dumaa. Ei, me ollaan heti tässä. Ei, mä en kyllä ole. Mutta siis pointtina vaan se, että kyllä me niinku kuitenkin mietitään myös noita asioita. Että me halutaan kuitenkin, että me tuodaan semmoinen tietynlainen positiivinen kuva meistä. Totta kai. Ja just tietenkin miettää sitä, että, no, että just, että no, ketä tää kuuntelee ja nuorempia ihmisiä voi kuunnella meitä. Että kyllä se meidän viesti pitää kuitenkin silleen mun mielestä jossain määrin tulla silleen oikealla tavalla. Niin, ja sepä, ehdottomasti, ja sitten kun me ollaan tehty jaksoja, ja sitten jos me ollaan puhutaan jostain heterodeittailusta tai jotain, niin sitten se, että me sanotaan, että okei, että se on nyt heterodeittailua, koska meitä on niin monia, mutta kun me Jassun kanssa, valitettavasti me ollaan heteroita, niin sitten se meidän ajatusmaailma on vaan siinä, että mä sanoin, että ai niin, okei, tätä voi niinku tosi moni muukin kuunnella eri niinku taustasta, niin sitten se, että neutralisoisit sen, tai sitten tekee siitä tosi selkeästi, että okei, että ketä tämä nyt tämä meidän mielipide koskee. Niin. Mutta eikö sanota, että joku muu kuin hetero, tiedätkö, vaikka homoseksuaali, niin kuuntelee teidän niin kuin podcastia, niin eikö se
vähän niin kuin, sit kun te puhutte heterotavalla, I don't know if that's a thing, mutta sit kyllä varmaan niin kuin, kyllä varmaan sit niin kuin hiffaa silleen, että okei, no tää on varmaan niin kuin heterojuttu. No, I don't know, millaista on, tuntuu, että joo, varmasti tosi moni joo, mutta kun musta taas tuntuu, että tosi useasti ei nyt meille, mutta silleen ylipäätänsä, että jos joku vaikka sanoo, se on se joku meemki, että sä sanoit, että I like oranges, sit joku on silleen, well, what about the bananas, and jotain, että you didn't include everyone, ja silleen, että tuntuu, että ihmiset on silleen, että jos et sä niinku nimenomaan sano sitä niinku erikseen, niin sit ihmiset voi ottaa siitä herneen, enää voi ottaa. Niin. Ja ottaakin jotkut. Joo, jotkut ottaa, niin, että ehkä me yritetään minimisoida sitä sillä, että me ollaan se, että niin, tässä nyt sit puhutaan meidän näkökulmasta, me ollaan heteroita, tai näin, että sit ihmiset ei ole silleen, no tässä nyt otettu meitä huomioon, koska... Et voi yleistää lähinnä, vaikka me sanotaan aina, että ei me ikinä yleistetä, niin. Vaan että tämä on nyt meidän näkökulma asiasta. Mutta siis, niinku, besides that point, mun mielestä silleen, että jos joku... Nyt ei puhuta nyt tästä asiasta, koska tämä on tosi touchy ja semmoinen, niinku, että monet ihmiset saattaa ymmärtää väärin, mutta vaihdetaan vaikka niinku, kontekstina. Mä puhun toisesta kontekstista. Sanotaan, että puhutte lätkästä. Ja puhutte urheilusta ja sit se on niinku lätkää. Te puhutte vaan lätkästä, ootte lätkäfaneja, te pelaatte NRI ja all that jazz. Ja sit tietää joku on silleen niinku, että no, what about football? Tietää, entäs jalkapallo? Ja sitten joudutte aina niinku sanoa, tai se pointti silleen, että jos mä toivon, että maailma toimii just silleen, miten mä haluun. Että kaikki tykkää just niistä asioista, mistä mä tykkään ja ymmärtää mua just sellaisena, mitä mä oon. Niin eikö toi ole vähän niin kuin epärealistinen niin kuin tavoitella, koska niin kuin ikinä ei tule ole. Maailma ei ikinä resonoi mun mukaan. Maailma ei ole ikinä sellainen, mitä mä haluaisin, että se olisi mulle. Ja mä haluaisin, että ihmiset kantaisi mua tuolla ulkona, että kantaisi mua kruunun, tiedätkö sä tälleen. tai siis niin kuin, mä en puhu nytten niin kuin, tosta tapauksesta niin kuin hetero- ja homoseksuaalisia ja tällaisissa asioissa, mutta ylipäätänsä, jos on tommonen mindset, että sä katot silleen, että no miksi mua ei otettu nyt. Miksi ei taas puhuttu people of color? Mm. Mä oon people of color, mistä et puhunut taas musta, tiedätkö? Niin kuin, vaan silleen, shut up, kuka sä oot, tiedätkö? Niin kuin, miksi meidän pitäisi puhua susta, tiedätkö? Mitä sä oot ansainnut? Mä en usko, että mä ansainnut, tai siis, tää on tosi vaikea niin kuin pukea sanoiksi, koska tämän voi ymmärtää väärin, mutta silleen, niin kuin, että aina ei voi odottaa, että kaikki just tekee sua kohtaan oikein. No sepä se, ja siis sekin, että... Saata tietää kaiken lätkästä, but I have no clue what football even is. Niin se, että eihän me voida puhua asioista, mistä meillä ei ole mitään tietoa. Niin sit, onhan se sit niinku raskasta, jos sitä aletaan sit, tiedätkö, vaatii, että ei kun nyt sä muuten puhut futiksesta. Että mä oon silleen, että okei, venaa. Että sit mennään taas siihen ihmisten miellyttämiseen. Mm. Että se, että et sit taas se meidän autenttisuus katoaa sit siinä vaiheessa, kun sit me yritetään muiden takia jotain. Niin. Ja myöskin ehkä se, että inclusion for inclusion's sake tai diversity for diversity's sake. Että et hienoa, että sellaista on. Mm. Mutta ei vaan sen takia, että koska nyt se on pakko mainita. Niin pitää, niin kuin, että mun mielestä siinäkään ei ole järkeä. Mm. Että siinä pitää sitten olla niinku joku tarkoitus. Se on eri asia, jos on sitten niinku poliittinen taho. Niin. Niin. Te ootte vaan kaksi muijaa, jotka pitää hauskaa ja puhuu niinku omista. Sori, kaksi kuningatarta. Okei. Niin, että sekin pitää muistaa, että toi on teidän henkilökohtainen projekti, mitä te haluatte tehdä, ja teillä on oikeus tehdä se just silleen, miten te koette sen olevan hyväksi. Mutta mä ymmärrän, miksi te sanotte ton, koska sillä pääsee, niin kun, sillä voi sulkea ton tietyn oven, ettei tuu biifiä. Joo, just toi. Tietyiltä ihmisiltä. Mä en nyt puhu niin kun siitä vähemmistössä, mutta on myös sellaisia, jotka loukkaantuu toisten puolesta. Niin. On tosi paljon niin kun vaan silleen, people of color, ja silleen, second generation, immigrant, whatever, tietsä. Tai siis mitä ihmiset sanokaan, tietsä. Niin. Ja sit on paljon ihmisiä, jotka niin kun loukkaantuu mun puolesta. Joo. And that's cute, and I like that, tietysti, koska mun ei tarvitse tehdä sitä. Mä sanoin, thanks man. So I don't really care about you, but you seem to care a lot about me, and that's kind of cool. Thank you. Look, I care for human beings, tietysti, niin kuin ylipäätänsä. Ja mä näen itse, niin kuin mä oon puhunut monesti, että mä näen itse silleen, että we're just humans, tietysti. Mm. Nationality is a social construct, tietysti, se on semmoinen asia, mikä me... Jos mä luokittelen ihmisiä paremmuusjärjestyksessä sen mukaan, että minkä kansalainen sä oot tai minkä maalainen sä oot, niin that's kind of weird. Tai silleen, että miten se auttaa? Onks mä kiva? Mm. Onks mä mukava, ystävällinen? Mm. Noi on, mitkä niinku merkitsee mulle enemmän asioita. Mutta me kind of mentiin niinku
side topic from here. Mulla oli kyllä yksi pointti tosta, joka on just se, että mun mielestä se on aina ollut meille tosi jotenkin outoa, koska me ollaan tietenkin ollut kansainvälisessä koulussa, meillä on aina ollut kavereita, joka mistä mahdollisesta taustasta vaan. Mm. Niin me ei ole ikinä ajatellut kenestäkään ihmisestä silleen, että okei, no sä oot nyt ton värinen, tai toi on sun uskonto. Mm. Tai siis totta kai mä nyt tiedostan sen, mutta et se ei ole ikinä ollut silleen at the forefront of my mind, vaan nimenomaan just se, että kuka se ihminen on ihmisenä. Että sillä ei ole mun mielestä niinku mitään väliä sen ulkopuolella. Että jos sä oot mulle hyvä ystävä, mä oon hyvä ystävä sulle. Että mä en ole ikinä ajatellut sitä niinku noin. Et se on yksi niistä syistä tai tekijöistä, miksi sä oot epäkohtelias mua kohtaan tai ilkeä mua kohtaan. Niin, just noin. Niin. Mm. Kyllä. Mulla tuli vielä, I lost my thought, mutta I got it back. Nice. niin siis vielä siihen, että toki myös sitten, jos me nimenomaan suljetaan niitä tiettyjä ovia niillä nimikkeillä, mitä me käytetään, niin sitten sillähän me myös haetaan koko ajan sitä meidän ideaaliasiakasta, joka löytää sitten sinne, koska me tehdään sitä tietylle asiakasryhmälle, me ei voida tehdä sitä kaikille. Mm. Niin sitten myös se ehkä sitten eliminoi sit sellaisia, joille se ei sitten sovi, koska se ei, mikään ei tule sopi kaikille. Kaikki ideat ei ole kaikille. Ja ne ihmiset löytää varmasti sitten sellaisia ihmisiä, joille niin kuin niille sitten sopii niiden elämäntilanne tai mikä nyt onkaan, mitä ne hakee. Mikä teidän asiakasryhmä on? I don't know. Me ollaan siis, mä tiedän Jasina ehkä sitten tiedän. Ei, mutta teillä voi olla omat näkemykset siitä. Niin, eihän se niinku poissulje mitenkään. Ei tietenkään. Statistisesti, niin siis meidän asiakasryhmät on about 20-30-vuotiaita naisia. Joo. Ja sitten niinku se, että onko ne heteronaisia tai eteronaisia, niin sillä periaatteessa ei ole mitään väliä, koska me jaetaan niinku nuorten aikuisten elämän ongelmista aiheita tai meidän ajatusmaailmaa, niin se on sitten... I knew it. Naisilla on vaan ongelmia. Anteeksi! No ei, mutta mä sanoisin samoin myös, että joo, toi on varmaan niinku se ikähaarukka. Niin. Että nuoret naiset, meidän ikäiset about vähän alle yli, mutta me ei mun mielestä kuitenkaan poissuljeta sitä. Ei me poissu, ihmiset voi olla kiinnostuneita, oli sitten miehet vai miten vaan. Että kyllä niin kuin laajasti mun mielestä meillä on sellaisia aiheita, jotka voi kiinnostaa ketä vaan. Kyllä. Että en mä niin kuin poissulje, että ei ole silleen, että tämä on vaan tarkoitettu. Niin, siis ehdottomasti ei, mutta toki joku idea pitää, jos sä aloitat jotain. Totta kai, brändinkin vuoksi. Niin, joo. Totta kai. Että sillähän idealla me sitten myös sosiaalista mediaa tuotetaan sitten sinne taakse. Että se niinku kiinnostaa näitä ihmisiä about. Niin. Ja sitten ne, mitkä on siinä ympärillä löytää, niin wow, ihanaa. Niin, just näin, joo. Tosi kova. Mikä sun lempijakso tai aihe, mistä te olette puhunut? Ja se, joka löytää ekaksi, saa puhua tai ihan mitä vaan. Mä olin sanomassa, kun meidän kaksi vikaa jaksoa, kiitollisuusjakso ja hyvinvointijakso, oli mun mielestä kaksi parhainta, mitä me ollaan tehty. Joo. Ja mun mielestä ne koko ajan vaan paranee. Ehdottomasti. Ja niin mä en osaa ehkä valita niiden kahden välillä. Joo. Mutta mulla on noin, mutta sit mulla on myös, mä tykkäsin silloin, kun me tehtiin meidän sinkkujakso ja parisuhdejakso, niin meillä oli niissä mun mielestä kans hyvää settiä. Joo, se on totta, joo. Vaikea valita! Kyllä sanoisin, että se kiitollisuus ihan vaan sen takia, että mun mielestä se on niin semmoinen jotenkin tärkeä aihe, mitä nyt mun mielestä tosi moni ihminen ehkä on just unohtanut, että se, me puhuttiin siinä jaksossa, semmoinen entitled culture, missä me eletään, että minä, ja että miksi mulle, ja mitä vielä silleen, että tuonko takas siihen kiitollisuuteen, mitä meillä oikeasti on, ja jotenkin sitä... Rauhoitutaan. Niin, kaikki voisi vähän rauhoittua, ei tämä ole niin vakavaa, tämä elämä. Ja se vaadi paljon se, että sä oot silleen, että hei, kiitos. Niin. Koska joskus se vaatii tosi paljon. Niin. Niinku, silloin kun sä oot vihanen jollekin, ja sit me siitä niinku pistä itse kiitollisuuteen semmoiseen zen-moodiin, koska se on niin vaikea tietää, että okei, I shouldn't feel this way. Ja sit, niinku, sä ymmärrät sen niinku, että vaihtaa siihen mindsettiin, jos sä oot niinku tosi kiukkunen, vihanen ja semmoinen, että tekee mieli vaan huutaa ja itkeä ja lyödä. Mm. Ja sitten, että sä mennä siitä, että ei, I should be happy and thankful. Joo, just toista. Sulla menee kännykkä rikki ja sä oot ostanut yhteistä, että no, I should be happy. Thank you. Right? Se vaatii tosi paljon, jotkut ihmiset pystyy. Kyllä. Mutta sitäkin me sanottiin siinä jaksossa, että ei se ole mikään, että sä heräät yksi päivää ja nyt sä ajattelet näin. Että it's a work in progress koko it's ajan. It's a habit. Mm. Ja sitten myös se, että sit kun elämä on raskasta, on sulla raskaita aikoja, niin
eihän me nyt voida vaatia joltain, että jos sun elämä on ihan niinku menee niinku alamäkeen ja sitten ollaan se, ei, sun pitää olla vaan nyt thankful. Hei, niinku kiitä tätä. Niin on se totta kai, että se tulee sitten siinä jossain vaiheessa ja se on tärkeää, että sitten jossain vaiheessa edes herää siihen. Mutta totta kai, jos ei ole työpaikkaa, ei ole asuntoa, että asiat menee tosi huonosti, niin niinku, sun pitää nyt keskittyä siihen selviytymiseen ensin. Mutta siinäkin auttaa se, että sun asenne. Totta kai elämän asenne. Ja siinä on myös se, ehkä minkä sä yrität sanoa tuossa, että jokainen me koetaan elämä niinku subjektiivisesti, ja meidän oma haaste tuntuu meille subjektiivisesti kaikista vaikeammalta, koska mä en pysty... Mun kaverilla on mennyt välyleivon pullistumaan, se ei pysty kävellä kunnolla. I see the pain, but I can't feel it. Tiedätkö, niin kuin, ja varmasti se on paljon vakavempi kuin mitä mä näen siinä. Right? Ja mä en muista sitä koko ajan, että silloin meneillään toi, mutta hän muistaa sen jatkuvasti ja se elää siinä tilanteessa. Se on hänen elämä. Yeah, exactly. Ja toi on ehkä, mikä niinku puuttuu... Monesti kun menee neuvoa tai haluaa auttaa nuorempia sisaruksia tai läheisiä kavereita, että hei, mä en elä sen sisällä, mä en näe, miten hän kokee sen. On, joo. Ja siis sitten päästään taas seuraavaan niin juttuun jo se, että ei koskaan mun mielestä, mä yritän oppia siihen, että mä voi olettaa, että mä tiedän, että jos mä annan just neuvoa jollekin, mä ei koskaan tiedä, mitä sillä ihmisellä on tapahtunut elämässä. Mitä se on kokenut, mitä se ei ole kokenut, niin sitten se, että mä joko neuvon tai sitten mä niinku oletan jotain hänestä, niin että niinku yrittäisi niinku neutralisoida sen täysin. Mutta onhan se totta kai vaikeaa, kaikilla meillä on aina ennakkoluuloja, mutta se, että koittaisi edes. Tuohon mä haluan vielä lisää, että meillä on monta minä ja ajatuksia. Meillä on ajatuksia, mitä me kerrotaan ja halutaan kertoa ihmiselle, ajatuksia, mitä me ei haluta kertoa ihmiselle ja sitten niinku, mitä on tapahtunut ja mitä niistä asioista mä haluan kertoa toiselle ihmiselle. Ja vaikka sulla on tosi läheinen kaveri, joka kertoo kaikista asioista, sillä on kuitenkin joitain ajatuksia, mitä se ei ikin kerro sulle. Aivan. Ja samoin niinku kaikilla meillä, right? Kyllä, ja sitten niinku, kun yrittää jeesaa jotain, niin voi olla, että joskus se frendi ei kerro just sitä niinku, oikea palapelin palaa. Ja sit yritetään vaan väkisin änkeä. Miksi tämä ei niinku mene yhteen? Yritetään vähän niin kuin USB, tiedätkö, tikku, kun yrittää. Miksi tämä ei mene? Aivan, joo. Siis just, ja sekin on asia, että jos et sä itse sisäistä jotain asiaa, niin se ei auta, että joku kertoo sulle miljoona kertaa jostain asiasta. Teen näin tai ajattelen näin. Että sun pitää itse kokea se, sun pitää itse jotenkin herätä siihen. Niin, ja vaikka sanottaisiin kaikki ne oikeat asiat, mutta jos se toinen puoli tai se toinen henkilö ei ole valmis sille informaatiolle, niin eihän se ota sitä vastaan. Sä et voi auttaa, jos... Kaikki lähtee yleensä siitä itsestään, että haluuks ja kuinka paljon. Ja se on vaikeet. Ja mä nostan hattua aina kaikille, jotka yrittää, koska se ei ole itsestään selvä. Mutta hyvinvointi on semmoinen asia, mistä puhutte tosi paljon. Ihmissuhteiden hyvinvointi ja ylipäätään se hyvinvointi. Ja se on ehkä myös sellainen aihe, mitä me puhutaan täällä. Ehkä vähän eri sävyyn. Tai silleen, että kiinnitään eri asioihin... niin kuin eri tulokulma, mutta kuitenkin siinä on se sama kolmioppi, mikä teillä on, niin kuin liikunta tai niin kuin kehollinen mielenterveys ja sitten niin kuin spirituaalinen. Ja sitä, se jakson, itse asiassa se oli tosi hyvä. Mä kuuntelin sitä. Ja miten te käsittelette sitä aihetta? Annatteko te siinä neuvoja tai kerrotteko te enemmän niin kuin miten te saatte voimaa siinä? Niin kuin, nyt mä puhun niin kuin ihmisille, jotka ei kuullut sitä. Niin. Se on mun mielestä tosi hyvä jakso. No siis, kyllähän kaikkihan tietysti, kun me voidaan puhua muiden puolesta, me puhutaan oman kokemuksen perusteella. Totta kai me ollaan luettu asioita ja me ollaan koettu ne hyviksi, mutta enemmän se lähtee niin kuin mun mielestä just meidän omasta perspektiivistä. Niin. Tai ehkä enemmän silleen, että näistä voi olla apua, ja toivottavasti on. Mutta meilläkin on eroja, sä teet eri lailla asioita kuin mä teen. Niin, mutta mä aina kerron, että no tää on mulle toiminut. Mä oon kokenut, että tää on auttanut tässä asiassa. Joku muu voi kokeilla sitä ja se toimii niille, ehkä ei, mutta mut silleen mäkin oon joutunut, mähän kuuntelen paljon informaatiota kaikkialta, kokeillut vaikka mitä monia asioita. Jotkut on toiminut mulle, jotkut asiat ei ole toiminut mulle. Että sun pitää sen takia mun mielestä hakea sitä informaatiota kaikkialta. Niin, ja sitä mä just sanotaan just, että kun meillä on niin paljon valinnanvaraa nykyään, mahdollisuuksia, niin sitten, että löydä se sun oma kokeille, niin sitten sä saat aina vaan yhden stepin lähempänä löytääkseen just sitä, mikä sopii sulle. Jep, just toi. Mikä on
semmoinen, mitä podcasteja te kuuntelette, sä voit vaikka aloittaa, tai ihan kummin vaan. Mä kuuntelen siis tosi paljon kaikki eri. Listaa jotain. No, aika paljon on suomalaisia, varsinkin kun mä asun Englannissa, musta oli tosi kiva kuunnella suomalaisia podcasteja. Tuli vähän semmoinen mieli, että mä oon taas Suomessa. Ja se oli oikeastaan, se jotenkin unohtaa ihan oikeasti. Mä kuuntelin sitä Nonsense-podcastia, After Work, sitten on Yes Girl. Aika tämmöisiä samanhenkisiä, mitä muijat ehkä nyt sitten on. Ja mitäköhän muita? Niitä siis on siis tosi monia. Mutta tossa oli nyt ehkä niinku muutama. Että ne on aika sellaisia samantyylisiä, että puhutaan hyvinvoinnista ja elämästä ja kaikesta tommosesta. Oliko sulla mitään? Joo, siis apua, mä oon silleen, että kuunteleeko näistä podcasteja? Mutta siis kyllä mä muutamia kuunnellut, siis mä oon bingenut kaikki Himokästin podcast-jaksoja. Joo, se on ihan paras. Kaikki niinku seksuaalisuuteen ja seksiin liittyen, niin sieltä löytyy, se on tosi hyvä. Ja sitten just kans toi After Work, mä oon kuten Mimmit sijoittaa, mutta niinku vähän laajasti eri aiheita, mutta mut et nyt mä vaan jotenkin mä keskityn niin tähän näin. Niin. Mulla on vähentynyt kyllä podcastin kuuntelu nyt, kun on itse aloittanut, mä oon huomannut. Ei siis sen takia, että ei niinku vois, vaan jotenkin ei vaan silleen samalla tavalla sitten jotenkin keskittynyt siihen omaan. Niin mullakin se vie niin paljon aikaa, että mä tarkistan niitä jaksoja, mä kuuntelen uudestaan ja uudestaan. Kuunteletteko sä teidän omia jaksoja? Joo. Oh my god, siis tai siis totta kai se pitää kuunnella kerran ennen kuin se pistää ulos, että onko tuolla nyt haukuttu mun tätiä tai onko mä sanonut jotain läheisestä ystävästä, no ei. Mutta siis kuitenkin se on hyvä kuunnella, aina on hyvä tarkistaa. Mä en ollut ikinä se oppilas, joka tietysti tarkistaa niitä kokeita, mä sille, hei mä haluan vaan pois täältä. Mutta mä en kuuntele niin kuin mun podcasteja myöhemmin. Mä en vaan pysty. Oikeesti. Mua alkaa ahdistaa se asia. No en mä tiedä, en mäkään niin kuin sano, että mä en palaa niihin, mutta sitten kun se jakso tulee ulos ja sanotaan, että mä oon töissä, niin mä laitan kuulokkeet ja mä kuuntelen sen sillä ajatuksella, että mä en olisi koskaan kuullut tätä aikaisemmin. Mä yritän, niin kuin, että okei, mikä fiilis tässä on oikeasti kuuntelijalla. Wow. Sä mä yritän. Siis mä tykkään. Mä oon silleen, niin kivat äänet. Joo, mä oon silleen, this is fire. Se on huraja torna. Joo. Hyvä setti, mä otan Jassulle viesti. Jassu tosi hyvä jakso. Funny, että hey, you gotta be your own number one fan. Like, I wish I had like a co-host, niin mä voisin fanittaa sitä, että sulla oli hyvä setti. That was fire. Kuuntelit sä mun omaa settiä. Joo. Kun mä postaan esimerkiksi Instagramissa niitä lyhempiä klippejä, niin jos mä vaikka aloitan siinä, mä en edes pysty kuunnella sitä loppuun. Tiedätkö, niin kuin, että koska mä näen niin paljon asioita, mitä mä voisin niin kuin ääntää paremmin, mitä mä voisin... Okei, no toi on toinen asia, just kerran kun mä kiedityn, niin mä oon silleen, äänitasot menee jossain kohtaa alas, mä oon silleen, mun niin kuin aivotkin helmiä, mä oon silleen, että ei, mun pitää korjaa. Stressitaso vaan nousee. Joo, mä ahdistan, että luuleeko nyt joku, että me ei nyt osata tehdä podcastia nyt, kun se ääni oli tosi huono. Mulla on ehkä enemmän, että kun mä kuuntelen, mä oon tehnyt jonkun pointin, sit mä oon että mä olisin voinut sanoa tuon tommia tuolla. Tai niin samalta, tai eri tavalla, tai lisännyt tuohon jotain, että se tietenkin ärsyttää siinä. Mutta sitten se on ehkä mun mielestä hyvä kuunnella sitä, kun sit sä voit siinä just vähän kehittää sitä, tai nähdä sitä, missä sä voit kehittää. Että niin, siinä on hyvät ja huonot puolensa ehkä, mutta... Mut toi on mielenkiintoista. Ehkä munkin pitäisi kuunnella mun omia jaksoja. Tai siis mä kuuntelen siinä mielessä, että kun mä editoin sitä. Totta kai, mutta eihän se ole sama asia. Ei ole, koska mä en nauti sitä silloin. Koska sä et saa sitä koko juttua, sä oot koko ajan se, että aha, okei, nyt mä editoin tuon, mä leikkaan, mä liimaan. Niin, tai silleen, niin kun mä kuuntelen sitä, että mä oon silleen, että okei, nyt mä puhun... Tää kamerakulma, kun toi puhuu toi kamerakulma. Niin. Ja sit jos on jotain, jos mä tiedän, että esimerkiksi me ollaan sanottu täällä jotain asioita, mitä me ei haluta pistää. Tai niin sit mä etin sen kohan, missä se kohta on, tiedätkö? Okay. Mä haluun. Ja se on mun mielestä hyvä. Kaikkia ajatuksia ei pidä laittaa ulos ja ei. Better safe than sorry, I guess. Mekin kun me tehdään, niin Jassu vaan, okei, ihan sama. Leikataan tämä koko juttu pois tästä, just mitä me sanottiin sitten. Tai enemmänkin vaan silleen, että mun rakkautus kuulostaa ihan hirveältä. Voit sä leikata pois? Jassu tulee viesti. Meri siis minuutin 34 naurua. Tai sitten joku ihan sikatyhmä vitsi, joka siinä kohtaa mä asettaa hauska. Mä asettaa, että kuulostaa niin tyhmältä. Ei ole hauska. Ei ole hauska. Mä oon koton silleen. Tein Merin työstä hyvin vaikeeta. Joo, ei, mutta se on helpottunut. On se helpottunut. Kun mulla on vierait ja sitten, tiedätkö, mä kysyn niiltä asioita. Ja joskus mä huomaan itsessäni sen, että niinku, mä oon silleen, että miksi mä ajattelen noin tuossa tilanteessa? Mä oon silleen, miksi mä kysyn tällaisen kysymyksen? Mä oon voinut kysyä paljon paremman kysymyksen. Mä oon voinut
Mutta aina voi parantaa. Niin, ja niin. Sekin on harjoitus, koska no, me ei olla ketään silleen haastateltu esimerkiksi. Mm. Niin se on silleen, että sehän on ihan taito itsessään semmoinen haastattelu, että mitä kysymyksiä kysyy. Mm. Et, se on ihan hyvä. Mun mielestä sä oot tosi hyvä siinä kyllä. Kiitos. Se tulee siitä, kun pienet meillä tuli paljon vieraita, ja sitten meidän tehtävä oli viihdyttää niitä vieraita, siis mun täytyy kysyä, joo, mitä sä teet työksi? Tietysti jos Faija ei ollut himas, kävi niin. Vaikka niinku ostoksilta. Aivan, niin sun piti viihdyttää. Mitä sä teet? Ja sitten ne selittää jotain niiden juttuja, ja olla niinku tosi kiinnostunut. Eli siis tää taito on lähtenyt nuoresta. Siis tää on, mä kerron sitten meidän, siinä toisessa jaksossa, minkä me tehdään niinku teille, niin siinä mä kerron. Mulla on paljon kerrottavaa. No hienoa. Meitä kiinnostaa. Mut siis eli sä et kuuntele nyt niin paljon muita podcasteja, ne on jäänyt niinku takasijalle. Mm-hmm. Ja noin kaikki kuulosti muuten suomalaisille podcasteille. Joo. Kuunteletteko te jenkin podcasteja? Kyllä, joo. Joe Rogania mä oon kuunnellut tosi paljon. Siis apua, mulla ihan niinku leikkaa nyt niinku päässä, koska kyllä mä siis kuuntelen ihan englanninkielisiäkin. Mutta YouTubessa aika jotain sellaisia komedia-podcasteja myös. Mm-hmm. Onko joku Whitney Cummings taitaa olla joku? Joo. Sitä mä oon kans kuunnellut. Et vähän, ei sille mä välttämättä niinku... Se oli itse asiassa hyvä episodi, mikä se oli Joe Roganissa. Joo, onko mä nähnyt sitä? Mutta joo, siis vähän laajasti. Mulla ei ehkä silleen, että mä seuraan välttämättä hirveästi mitään tiettyä. Et mitä nyt YouTubessa näkyy, niin saatan kuunnella niinku tosi laajasti. Oon kuunnellut tosi monta eri. Mä oon yrittänyt, mutta sit mulla on jotenkin monesti, kun mä oon jonkun sit just valinnut, niin sit se mun mielestä se ääni jotenkin, äänenlaatu niissä monissa on jotenkin ollut tosi outo. Ja sit se tapa ihan käsitellä niitä aiheita on ollut niin mun mielestä niinku suomalaiseen näkökulmaan ollut niin eri, että mä oon niinku lost interest. Mutta se, että mikä vaan... siinä tekee lost interest? No, koska mä luulisin, että jenkki on niinku enemmän showbiz, tiedätkö? No on just se, mutta just se, että jos joku jenkkipodcast, niin sit siinä on niinku jotenkin niin teeskennelty se ja elämä on niin ja sitten mä oon silleen, että okei, no eihän se nyt oikeesti oo tällaista. Et ehkä mä oon sit vaan valinnut huonot, mutta se, että et mä oon silleen, että okei, että this doesn't touch reality. Mutta mä ymmärrän ton pointin. Mä oon käynyt Amerikassa, niinku New Yorkissa kerran. Ja siellä ihmiset on vähän tollasia, tietsä. Niinku Joe Rogan on siinä mielessä erilainen, koska se pyrkii olla tosi semmonen niinku no filter. This is what I am. This is how the reality is. Ja ei silleen, että se on jotenkin niinku mulkku, vaan se on vaan silleen, että hei, this is, niinku, ketä me huijataan tässä. Mm-hmm. Niinku, ollaan vaan, mitä me ollaan. Ja tosi niinku suorasanainen ja rehellinen ja avoin, ja se ottaa myös kritiikkiä vastaan. Ja sen takia se podcasti on hyvä yleisesti. Mutta sitten mä voin kuvitella, koska mä en hirveästi kuuntele niinku muita jenkkipodcastaajia. Tai mulla on semmoinen tietty genre, mitä mä kuuntelen itse, mikä on semmoinen pretty much self-help. Ja silleen niinku how to beat addiction ja tällaisia, tietysti, että how to do the hard things when you don't want to do the hard things. Tietysti, noi on niinku sellaisia, mitä mä kuuntelen. Tuli mieleen se Lewis, onko se House tai joku tommonen. Joo, mä silloin, tiedän. Silloin, ja sitten on se Jay Shetty podcast myös. Mm. Ja niillä on tosi paljon just kaikki erilaisia tuollaisia self-help-tyyppisiä. Niitä mä oon kuunnellut kans. Mutta mä voin kuvitella, että kun sä sanoit tosta jenkkijutusta, että ne on vähän sellaisia wuhuu, että kaikki on... Hienoa. Great, it's a fantastic, semmoinen tosi teennäinen, semmoinen... Niin, mutta mä luulen, että sekin on osa kuitenkin niiden kulttuuria, olla enemmän vähän silleen niin kuin ehkä kyllä, suomalaisuuteen verrattuna. Kulissit niin kuin, tosi hyvin, kaikki on hyvin. Niin. Kyllä. Mutta eikö suomalaisessa kulttuurissa ole myös sitä? No onhan sitä varmasti. Kaikissa kulttuureissa on enemmän tai vähemmän, mutta se on vähän niin kuin silleen, vähän niin kuin, tiedätkö, jos olet pelannut Racing Cars, niin sitten on eri autoja. Niiden niin speed ja heaviness ja stiffness, tiedätkö, niin kuin eri leveleitä. Niin samalla tavalla niin kuin kulttuuritkin on silleen, että sitä on, mutta eri niin kuin suhteessa. Mut kyllä mä luulen, että kuitenkin suomalaiset muuhun maailmaan verrattuna niin ollaan enemmän silleen, aitoja, mutta silleen suorapuheisia. Niin. Et hyvä esimerkki oli, että Englannissa esimerkiksi mä muistan, että oli tosi paljon, että ihmiset sanoivat, että joo, tehdään sitten tätä juttua, tai tehtiin sellaisia suunnitelmia. Mä otin ne niinku ihan niinku kiven kantaa, että nyt me tehdään tätä. Koska niin, siihen mä oon tottunut, että Suomessa, että jos sä puhutte, että teette joku asia, niin sitten se yleensä tapahtuu, tai että sovit joku kellonajan, niin se tapahtuu silloin. Mutta Englannissa oli vähän niin kuin silleen, että se oli vaan niinku puhetta.
Et ei se välttämättä tarkoittanut silleen, että se oikeasti tapahtuu. Ja sitten kun mä oon silleen, että no mennäänkö me tekee? Aa, tehdäänkö me sitä oikeasti? Mä oon silleen, no sähän sanoit. Et mun mielestä, et kyllä siinä mun mielestä suomalaisuudessa on jotenkin vähän sellaista, enemmän sellaista, se on niinku näin, ja se sanotaan, miten se on. Ja niin. Niin. Mun mielestä sehän on, mikä se sanotaan. Että niinku, täsmällisyys. Täsmällisyys. Ja suomalainen ei sano mitään, jos ei ole sanottavaa. Mutta se on ihan sama Meksikossa se, että mennään kahville kolme. Okei, mä oon silleen, okei, me mennään. Okei, me ollaan sovittu, että me nähdään 3:00 siellä. Mä oon 3:00. Mä oon ihan sieltä tasalta ja porukka tulee 1.5 tunnin päästä. Mä oon silleen, että eikö sovittu? Mä oon, niin, no, mutta mähän kävin syömässä ja sitä ja tätä. Mä oon silleen, okei, I guess. Mutta on tosi vaikea, että niinku elämää tolleen. Niinku, mäkin olen suomalaistunut tässä tietyllä tapaa. Ja mä tykkään tai voidaan sanoa tämmönen skandinaavinen. Joo, niin, joo. Pohjoismaat on aika samanlaisia. Joo. Kyllä, kyllä. Ja mun mielestä tämä elämäntyyli, tai miten ihmiset on täällä, on tosi hyvä. Mm, ja olisi paljon vähemmän niin kuin ongelmia, jos ihmiset pystyisi ottaa tätä skandinaavikulttuuria. Niin kuin tapa toimia. Kyllä, kyllä. Mun mielestä tosi hyvä. Joo. Mutta samalla mä sanoisin myös, että mä kaipaisin itse ainakin suomalaisen kulttuuriin vähän enemmän sellaista avoimaisuutta. Se itsensä ilmaisu? Niin, ja vähän silleen, että voidaan hymyillä niille ihmisille siinä kadulla. Voit sanoa moi, mitä kuuluu. Mutta taas ruotsalaiset on vähän sellaisia. Okei. I don't know. Niin, voi olla. Mä en ole Ruotsissa oikein ollut hirveästi, niin mä en tiedä. Tai en mä tiedä, tuommoinen mielikuva mulla. Niin. Ehkä ne on vähän sen enemmän. Että mun mielestä sitä, mä kaipaan itse ainakin vähän enemmän, koska mä oon kuitenkin suht sosiaalinen ihminen ja mä tykkään siitä, että voi rupatella ihmisille niitä näitä, että jos se olisi vähän normaalimpaa, niin se mun mielestä helpottaisi sitäkin, kun Suomessa on aika paljon yksinäisyyttä. Mm. Mun mielestä sekin auttaisi tosi paljon, että se olisi ihan normaalia sanoa hyvää päivää jollekin, kun sä kävelet siitä kadulla sen ohi. Ehkä nyt esimerkiksi missään Helsingissä, mutta jos sä asut jossain, nytkin jos mä asun jossain vähän pienemmällä alueella, niin ne naapurit, jos ne tekee siinä lumitöitä, niin mä oon vaan ollut yksikin aamu, mä olin vaan silleen, että hei, nyt mä sanon niille huomenta. Sitten mä olin vaan silleen, hei huomenta, sitä huomenta, ja sitten nekin sit alkoi siinä niinku juttelee, mutta se on se kynnys vaan, niinku, että aloittaa sen keskustelun. Ja ehkä meillä on semmoinen tietynlainen ajatus, että mä en halua olla vaivaksi kellekään. Just toi. Kyllä, joo. Ehdottomasti. Ja mä toivon, että tietyt ihmiset ajattelisi, niin ei. joskus sä haluat olla vaan silleen, niin joskus se on vaan niin mukavaa, että ketään ei puhu sulle kuulokkeet. Silleen, niin kuin, in a certain way, I rather had that. Mutta taas mä ymmärrän sun pointin, että jos joillain ihmisillä ei ole oikeasti niin kuin kavereita tai tulee vähän yksinäisempää tai tälleen, mutta en mä tiedä, tuossa on niinku kaksi. Siinä on molemmat hyvät ja huonot puolensa. Ja onhan siinä syy, miksi Suomi on, minkälainen se on, että kaikki sota ja siis onhan tämä meidän sää. Kyllä se nyt vaikuttaa meihin tosi syvällisesti siihen, että me kaivataan sitä omaa tilaa. Koska täällä on kylmä ja me halutaan, että älä nyt tuu lähelle. Joo, ja musta on ihanaa, että täällä on tilaa. No, että ei olla silleen tälleen, niin kuin, tiedätkö, jossain junassa. Ja siis kyllä se on mun meillä on ollut turvavälit aikaisemmin. Niin, se on aina se yleinen vitsi, että turvavälit, okei, ettei ole muuttunut mitenkään. Sitä me nyt on vielä parempi syy. Että niin, me vielä kauemmas. Joo. Et joo, siinä on mun mielestä hyvät ja huonot puolensa totta kai, mutta ehkä niinku joissain tilanteissa just vaan vähän silleen, miksi tää on näin jäistä? Et come on, ei tää nyt niin vaikeeta ole. Miten sen sanois? Kollektiivinen ja individuaalinen niinku kulttuuri, I guess. Se on se, mitä se on. Ja sitten jotenkin löytää se valessi siinä. Joissain kulttuureissa niinku kaikki puuttuu sun asioihin. And trust me, that sucks. Tiedätkö? Ja mä tuun itse sellaisissa kulttuureissa, että kaikki tulee kysyä niinku tyyliin sun numeroita ja kuinka hyvin sä teet koulussa ja missä sä meet ja mitä sä teet ja kaikkea tällaisia. Sitten sä joudut niinku selitellä ja tälleen. Ja toi on niinku ehkä just siihen aikoihin, kun mä aloitin mun podcastin ja ehkä muutaman vuotta ennen sitä, että kun mä muutin omilleen ja tälleen, niin silloin vasta mä olin silleen, että tiedätkö mitä, mun ei tarvi vastaa noihin. Tiedätkö mitä, mun ei tarvi niinku ihan sama. Tiedätkö, niinku, mä oikeasti olin vaan silleen, ei mua kiinnosta. Tiedätkö, niinku, miksi mua kiinnostaa? Miksi mä stressaan tosta asiasta? Mulla on ihan sama, mitä mieltä se on. Ja, jos se on jo sitä mieltä, niin en mä voi hirveästi vaikuttaa enää siihen. No sepä Ihmiset hyvin harvoin vaihtaa mieliä. Ja ainoa, kenen mieltä me pystytään vaihtamaan meidän itsemme. Mm, niin just toi. Tiedätkö, niin se on sellainen, like, who cares, tiedätkö. Mm. Ja toi on ehkä semmoinen asia, mitä mä oon oppinut niin kuin suomalaisesta kulttuurista.
Mut sit mä huomaan kans, että mulla on se sosiaalisempi puoli ja tälleen. I don't know. Toi on silleen niinku, että ei ole mitään niinku oikeat ratkaisua, I guess, tiedätkö? Ei olekaan, mutta kyllä mä koen, että kuitenkin ehkä se on vähän vanhempi sukupolvi, joka on vähän enemmän epäsosiaalinen. Mm. Että mä ainakin itse koen, että nuoret on nykyään vähän enemmän, vähän silleen more, mikä ei cultured, mikä se sana on, mutta vähän enemmän silleen sosiaalisempia. Että se on kyllä Ulospäin suuntaan. Se oli se, joo, tämä vuosi. Meillä on myös se mahdollisuus mun mielestä siitä, koska ihan kaikissa joissain maissa se kulttuuri on sitä, että sit ollaan, koska se, mitä se perhe on, niin sä oot. Mutta Suomessa sulla on se vapaus valita ehkä se, että mitä sä sit oikeesti haluat olla. Totta. Että ei tarvi mennä just siihen, mitä se perhe tekee, että sä voit ihan valita sit sen oman tien. Se on totta. Mut kuitenkin se perhe vaikuttaa tosi paljon siihen valintoihin. Totta kai. Niin kun sen näkee taas statistiikassa. Että miten, jos vanhemmat on korkeasti kouluttautuneet, niin hyvin todennäköisesti lapsi korkeasti kouluttautuu. Kyllä. Ja toista päin. No toi on taas tommonen, mä vien taas aina kaikki asiat niinku ääripäihin, mutta silleen mä mietin vaan, että kuinka paljon niinku nature versus nurture, että kuinka paljon niinku ympäristö vaikuttaa meihin ja kuinka paljon me ollaan oikeasti oma itse. Mä mietin tosi paljon aina kaikissa asioissa. Ja mä mietin vielä tota kans silleen niinku organisaatioiden näkökulmasta tosi paljon, että kuinka paljon eri organisaatiot vaikuttaa meidän päätöksiin ulkoisesti. Mm. Että onko meillä oikeasti sit omia ajatuksia vai onko nämä kaikki vaan muiden organisaatioiden antamia ajatuksia siitä, mikä on oikea ja mikä on väärin. Se on ihan hyvä pointti, joo. Mikä saa sut ajattelemaan tolleen, onko joku tietty ajatus, mikä tietty organisaatio tai yritys on yrittänyt myydä, että on saanut sellaisen tunteen sun sisällä? Mä vaan mietin, että toi on aika deep pointti. No siis mä olin silloin Meksikossa uudestaan tuossa vaihdossa, mä oon 20 ollut siellä vaihdossa, mä olin sosiologian kurssilla. Ja sitten siinä käsiteltiin nimenomaan organisaatioita ja niiden niin kuin vaikutusvallasta meidän ihmisiin. Ja se, että mehän ollaan immersed in different kind of organizations through our life. Mm. Harrastukset, koulua. Institutions. Institutions, nimenomaan. Että se, että kaikissa näissä meille annetaan niin kuin niitä, että miten siellä käyttäytyy ja miten sen instituutio tai organisaatio sisällä on hyvä. Kulttuuri ja niin. Hyvät tavoitteet. Normit, moraalit, kaikki, että mikä näissä on hyväksytty. Ja sitten kun mennään periaatteessa sit elää sitä omaa elämää, niin mehän käyttäydytään näiden perusteella, että mitä meillä on annettu. Ja sitten se, että okei, että esimerkiksi että mun perheessä on aina sanottu, että näin on asiat. Ja sitten mä oon vaan uskonut sen, koska no, mun perhe on aina sanonut, että se on näin, mutta mä en ole koskaan kyseenalaistanut sitä, että onko se tekeekö kaikki näin? Onko tämä oikeasti se, että tämä on oikein ja tämä on väärin? Koska mun perhe sanoo sitä. Mm. Tai joku instituutio, että okei, että sä et voi käyttäytyä noin, koska se on väärin, mutta onko se oikeasti? Mm. Niin siis sitä kautta se on vaan mulle niinku auennut sen kurssin jälkeen, se on niinku auennut ihan vaan se maailma siitä, että okei, että sen takia mäkin nykyään kyseenalaistan paljon asioita. Mä sanoin, että älä usko, että kyseenalaista, että onko se oikeasti. Tiedätkö, mitä tätä kutsutaan joissain piireissä? Awakening the third eye. Oletko sä kuullut tästä? Mä oon kuullut, joo. Okay. Joo, on. Mutta se on enemmän semmoisessa tietynlaisessa piireessä. Että herää semmoisesta illuusiosta periaatteessa, että näkee asioiden läpi. Siinä on, mitä mä oon kuullut about third eye, on silleen, että periaatteessa et nähdä asia ulkopuoliselta. Joo, that's the see the big eye. Picture. Yeah, see outside the box, sillä tai monta nimeä. Joo. Toi on hyvä olla tietoinen tosta, koska jos ei tiedä, niin sitten se chanssi, se on vähän niin kuin, että sun muistikapasiteetti tai prosessorikapasiteetti toimii tietyllä tavalla, että sä lisäät tehoja, sä lisäät työkaluita tai niin kuin, tapoja, miten sä voit niin kuin, nähdä asioita ja kaikki yrittää vaikuttaa. Mä yritän saada lisää seuraajia, te yritätte saada lisää seuraajia. That's what it is, tiedätkö? Niin. Ja me yritetään antaa tätä informaatiota, että hei herätkää kaverit, tiedätkö oikeasti nyt? No silleen, wow, nyt wait a minute. Kyllä. Mitäs te näette niin kuin teidän podcastin tulevaisuudessa? Where is it heading out? No, me ollaan, totta kai, me ollaan alusta asti, me ollaan keskusteltu toki, että jos me halutaan oikeasti tehdä tätä, niin kyllähän meidän pitää olla jotain päämäärää, jotain mitä towards. Niin sepä se. Niin se, että toki me halutaan nyt katsoa, että mihin tämä tulee menee ja kuinka paljon me saadaan oikeasti porukkaa kuuntelemaan. Ja no, me haluttaisiin tehdä erilaisia workshoppeja, eventsejä, missä päästään keskustelemaan sit näistä aiheista eri lailla ja viemään next levelille. Ja me halutaan tuoda ihmisille iloa,
hyviä keskusteluaiheita, hyvinvointia ja niin kuin uusia ajatuksia tai just myös sitä, again, tätä kyseenalaistusta siihen niin kuin niiden omien ajatusmaailmojen kanssa. Mitäs jos no ei just tota, että no just että halutaan tietenkin nyt ensiksi vaan, että voidaan rakentaa tätä meidän brändiä tässä ja saadaan lisää kuuntelijoita ja varmaan nyt keskitytään aika paljon meidän just tohon sosiaaliseen mediaan. Mm. Meillä loppuu nyt tässä just meidän kausi, niin sitten keskitytään nyt vähän aikaa siihen, että markkinoidaan ja saadaan ihmisiä vähän lisää. Ja sitten niin pitkällä tähtäimellä just haluttaisiin vetää jotain kivoja juttuja. Meillä on vähän tämmöinen, mietittiin tällaista niin kuin goddess energy -tyyppistä, että me halutaan voimannuttaa naisia varmaankin nyt tässä tietenkin, että sitten kun mä oon tanssia, niin me voitaisiin vetää esimerkiksi jotain, että siinä on niin kuin joku ruokaa, ja sitten mennään, tai ehkä tanssi olisi ehkä enemmän parempi olla ennen, siis kuin joku ruoka. First exercise, niin. Mutta joku tämmöinen, niin kuin tiedätkö, että mihin naiset voi tulla, ja voidaan niin kuin express ourselves, ja lisää tota itsevarmuutta, ja sitten siellä voidaan puhua ja keskustella asioista. Hyvinvointipäivä. Niin, mutta build a community periaatteessa on nyt, mitä mä tässä yritän niin suurimmaksi osaksi sanoa. Ja siis toki myös sit niinku se, että tämä meidän ajatusmaailma on myös se, että onhan se nyt idea ainakin mulla se, että tästähän olisi kiva saada, että tämä tuottaa myös meille jotain. Niin. Toki tämä toimii terapeuttisesti meille. Sit niin. Me keskustellaan näistä aiheista, mutta se, että to get anywhere, of course you need money. Niin, ja myös sekin, että ei tämä... Tai siis paljonhan tämä, se vaatii työtä, että jos siihen pitää laittaa aikaa. Niin tai onko se enemmänkin sitä, että haluatte tehdä tätä niinku paremmin vielä? Että joskus se on sitä, että saa rahaa, että pystyy niinku ostamaan parempia mikkejä, parempia kyllä, studioita. Kyllä. Miten te näette, että jos kaikki menee hyvin, in 10 years, sanotaan, että te alatte tekemään hyviä rahoja. Mm. Miten te näette niinku ittenne, että millaisessa tilassa te olette, että mikä se juttu on? No mä ainakin näen, että mä oon lopettanut mun ehkä potentiaalisesti mun päivätyöt ja me ollaan saatu tästä toimiva yritystoiminta, joka toimii itsenänsä. Ja sitten, en tiedä, meillä on alaisia. Ori! Goddess power, I see where it's coming. People worshiping you. When it comes to me. And... Siellä on niinku kolme sellaista alaista, jotka vaan palvoo. Muut tekee kahvia ja muut hommia. Eli siis meidän pointti on se, että me yritetään sille, että me ei tarvitse tehdä mitään enää. We don't do anything. Eletään kuin jumala. Joo, me vaan kierrellään, reissataan jossain, matkustellaan ja money flows. Money comes to us. Financial. Toimiston nimi on, tiedätkö, Olympian vuoret tai jotain. Mutta siis joo, like, how do you see that operation running? Tiedätkö, miten te näette sen, että mulla on tosi semmoinen tietynlainen, ja mä haluan niinku jakaa sen sit teidän podcastissa. Mutta... Oh my god. Mm. Me ei vaan mietitty sitä ihan näin yksityiskohtaisesti. We will get back to you. No way. Mut siis, että tohon tulisi muitakin asioita, että on vaan miettinyt podcastia. Joo, ei ilman muuta, että siihen tulisi just kaikkea. Sen takia me myös sitten sosiaaliseen mediaakin pistetään niinku mehuja, sanotaanko näin, koska se, että we are building a brand. Niin sitten se, että sosiaalinen media olisi yksi ja sitten podcast olisi yksi, niin sitten workshopit olisi yksi, että se olisi niinku monta asiaa. Niin. Ja yhteistyöt piti vielä mainita. Niin, joo, anteeksi, joo, totta kai. Ja tässä on ensimmäinen yhteistyö. Niin, just silleen, että brändejä, jotka meitä kiinnostaa, että niiden kanssa tosi ihanaa tehdä yhteistyötä ja että tämmöisiä asioita. Kyllä. Niin sanotusti influencer. Influencer. Mutta mä vihan tuota sanaa. Mä kisasin niin äärin, joo. Ja sit kun siihen on tullut niin sinne stigma, tai sinne paha maine, että no influencer on niinku tällaisia, niin mä oon silleen, älä, mä en halua olla siinä samassa vedessä. Mä yritän selittää, mikä influencer, tai millaiset ajatukset mulla tulee influencerista. Mulla tulee semmonen niinku ikuinen lapsi. Tiedätkö, ikuinen lapsi, joka on ihan hemo ärsyttävä. Mutta se on jotenkin saanut tosi paljon huomiota ja ilmeisesti tosi paljon ihmiset tykkää siitä. Joo, ja yleensä helppo seuraa. Logan Paul tai joku tämmöinen. Joo, tiedätkö, ja kun yleensä miettii, että just ne isoimmat influencerit, just että niillä ei ole mitään järkevää sanottavaa, ei mitään järkevää materiaalia, ei välttämättä se ole mitään hyvää matskua. Silti niin kuin miljoonia ihmisiä seuraa niitä, ne on tosi problematic. Ja siltikin ihmiset vaan seuraa niitä. Se on silleen, että on niitä ihmisiä, jotka oikeasti tekee jotain tosi hyviä asioita ja ei ole niin kuin läheskään niin paljon seuraajia. Niin sitten vähän miettii, että minkälaisessa maailmassa me eletään. Että me idolisoidaan tällaisia ihmisiä, mutta sitten niin kuin ei sellaisia. Mitä se kertoo meidän niin kuin
meidän ylipäätänsä tässä niinku globaalisesta yhteisöstä, että meidän isommat tähdet on niinku Kanye West ja Kim Kardashian, tiedätkö? Niinku mitä se kertoo meistä? Oloksi se, että we want to escape reality ja lukea jotain vaan, mikä on out of reach. Niin. Ja ehkä se, certain kind of niinku elää melkein niiden kautta elämään tietyllä tavalla. Me tavoitellaan jotain, mikä, mihin me ei välttämättä, ei siis mahdotonta päästä sellaiseen. Alitajunnassa. Niin. Niin kuin, että ei ihminen haluaisi, ketään haluaisi sanoa sitä ääneen, että ei, mä haluan olla niin kuin Kanye. Mut sehän on se, että ihmiset haluaa olla feimejä, koska meidän semmoinen, meidän ego haluaa, mitä mä sanoisin englanniksi, että to feel significant. Mm. Et to feel insignificant is the worst feeling you could feel. Niin sen takia se päämäärä monilla on se feimi tai jotenkin silleen tunnettu. Mä oon samaa mieltä tonkaan, mutta sit mulla, I would say on top of that, not on top of that, parallel to that. Mm-hmm. Mutta siis silleen toinen niinku, kaista tässä on se, että miksi me halutaan tota recognition. Mm. Sen takia, koska se kaiku ylipäätänsä, että kun mä puhun tässä, te kuuntelette ja sitten puhutte takas, niin se on tietynlainen signaali, että mä ymmärrän, että okei, mä sanon jotain, että mä oon oikeasti olemassa. Niin. Ja mitä enemmän sä koet sitä, että sä oot olemassa, sitä isommin sä elät. Tiedätkö, mitä mä meinaan? Tietyllä tavalla. Toi ei ole ehkä mitä ihmiset hakee, mutta toi on myös ehkä se syy, miksi mä haetan. Nyt sanotaan, että mä oon tässä ja mä puhun ja te ette huomaa mua. Mm. Ja sit mä menen toiseen huoneeseen ja siellä on mun vaimo, se ei huomaa mua. Niin kuin, että oikeasti ei huomaa, ei kuule. Mm. Niin jossain vaiheessa, mitä me kelataan, että onks mä selos. Joo, okei. Okay. Älä meidän. It's so important, että huomio on niin tärkeä meille, että sit on niinku erilaisia huomioita, mutta loppupeleissä on siitä, että kaiku universumilta. Kela, kun sä nostat käden ylös, sä oot rockitähti, sä nostat sun kitara ja sit kaikki huutaa, sit sä oot, wow, that's unreal. Joo, kyllä, kyllä. Niin, I think that's part of it as well, somehow. Mutta se on aika sama juttu. Joo. Mutta mä oon miettinyt myös sitä, että koska niinku, et haluaisinko mä itse olla vaikka kuuluisa, niin mä en kyllä haluaisi kuitenkaan. Ei. Että et mä niin haluan sitä, että tykkään sitä aika simple living kuitenkin jossain määrin ja mun yksityisyydestä. Että et siinäkin on mun mielestä se aina oma semmoinen pelko, että jos... Sä menit väärälle alalle. Ei vaan silleen. Mutta siis ei mua siis haittaa ehkä nyt se, että et mut tunnetaan enää, mutta että siinä mun niinku, mut puhutaan nyt jostain Justin Bieber level fame, niin. Ehkä semmonen ei niinku todellakaan ainakaan itseäni mitenkään niinku kiinnosta. Joo, ei, koska se on se, että niinku, sulla on ihan hirveästi rahaa, sulla on hirveästi mahdollisuuksia tehdä kaikkea, mutta kun sä et pääse tekemään mitään rauhassa, sulle ei ole mitään privacy, ihmiset tunkeutuu ja niitä ei kiinnosta sut ihmisenä, sä oot vaan joku asia, which entertains them, johon se niinku... Totta kai, entertainment. Niin, se on silleen, että kiva, että nyt mulla on hirveän iso talo, että nyt mulla on vaan niinku a huge prison for myself, että en mä oikeasti pysty elämään vapaasti tätä elämää, vaikka olisikin sitä rahaa kuin roskaa. Niinpä. Ja sit siinä tulee ehkä semmoinen asia, minkä mä huomasin Kanye Westin ja Joe Roganin podcastissa, että niinku Kanye vaikutti oikeasti hullulta. Ja mä tykkään sen musiikista, mä tykkään sen tyylistä, että mun mielestä se on niinku a genius in those things, right? Mut I don't think he's, niinku, että sillä on kaikki oikein niinku päässä, koska sitä kohdellaan kuin Jumala, tiedätkö? Niinku se juttu on silleen, että sitä ei kohdella kuin normaali ihminen, niin sit sä muutut siinä, sä muutut ihmisten ympärille ja sit niinku, se on vähän niin kuin silleen, että miten sen sanoisi, että jos lapselle annetaan, jos lapsia aletaan palvoa, niin kuin, että annetaan se tehdä, mitä se haluaa tälleen, sit tulee semmoinen outo, right? Sitten tulee spoiled ja semmoinen tietynlainen, se käyttäytyy tosi huonosti. Kyllä, kyllä. Niin toi on, mitä sitä tapahtuu, mutta aikuisleveleiltä eri paikoilta. Tiedättekö mitä meinaa? Ja mun mielestä pitää olla aika vahva persoona myös, että sä pystyt pitämään ne sun jalat niin kuin maassa, kun kaikkea tämmöistä tapahtuu sulle. Et miljoonat ihmiset palvoo, sä saat mitä haluut ja susta. Mikä on se antidote tolle asialle? Mitä sä veikkaat? Think about your mortality. I think that's the antidote. Sun pitää muistaa, että mä kuolen myös joku päivä, tiedätkö? Niin. Sit musta ei ole mitään. Sit sä et ole enää mitään. Niin. Eikä silleen, niin kuin, että aah vitsi, mä katon. Vaan enemmänkin silleen, like, I'm gonna die as well. Ihan sama, kuka mä oon, tiedätkö? Niin. Paitsi mä en tiedä tosta, mikä ton nimi on, Donald Trumpis. Musta tuntuu, että se käyttää jotain, että se ei kuole ikinä.
Enkä mä sano, että sen pitäisi kuolla, tietysti, I don't wish death on anyone, tietysti, ihan sama, mutta sillä I wish the best for him as well, tietysti, että se tekisi oikeat asioita ja tälleen, tietysti, ihmiset tekee virheitä. Niinpä. Ja mä en ole politiikko, mutta siis se äijä on elänyt tosi pitkään, ja sit se energia, mikä sillä on, tietysti, mä oon silleen, wow, se käyttää on? Varmaan jotain tietysti, niin. Supplements. Mutta sekin on, niinku, nämä tämmöiset ihmiset elää niin eri maailmaa, että se on jotenkin niin kaukainen se niiden... Miten ne ajattelee ja miten... Niiden todellisuus. Niin, niiden todellisuus. Että se on niinku jotenkin jopa vaikea ymmärtää, että miten pystytään niinku samaistumaan niihin ihmisiin ollenkaan. Mutta, joo. Yes. Sitten, mihin me jäätiin? Me jäätiin Donald Trumpiin. Mä oltiin silleen ennen tätä... Et ei sit mennä mihinkään poliittisiin asioihin. Et me ei oikein tiedetä mitä. No kyllä me jotain tiedetään, mutta me eikä nyt olla mitään ammattilaisia. Tuo on tosi hauskaa, että mä haastattelen poliitikkoja, koska poliitikot on sellaisia, jotka haluaa tulla haastateltavaksi. Ne haluaa pressiä. Joo. Ja sitten sit mä haastattelen niitä ja mulla ei mitään käsitystä, mistä mä puhun. Koska mä seuraan poliitikkaa tosi sellaisella abstraktitasolla. Mä seuraan silleen, että okei, mä seuraan, että okei, 100 vuoden tai 1000 vuoden politiikka, mitä ihmiset on tehnyt historiasta. Mä oon kiinnostunut tosi paljon historiasta. Joo, ja yleensä se toistuu tosi paljon. Mutta tietysti ei mua kiinnosta tällaiset jokapäiväisen politiikkaa. Tietysti nämä on lasten juttuja. Ne on samoja asioita, mitä on käyty aikaisemmin. Mm. Samoja taktiikoita, mitä ihmiset tekee aina. Jep. Just toi. Aina tietysti joku yrittää ottaa sellaisen moraalisen, tietysti, paremman tietysti, niin kuin moral high ground, tietysti, sanoa silleen, että no minähän olen vegaani ja minähän niin kuin, ilmastan ja tätä. Eikö, no on hyviä asioita, mutta jos sä yrität niin kuin guilt trippaa, tietysti, niin kuin, jos sä yrität silleen, niin kuin kertoa, well I'm better than you because of this. Niin, I don't know, man. That sounds kind of arrogant, tiedätkö? No joo, niin. Kyllä. Siis mä allekirjoitan, koska noin täsmälleen mun ajatukset, mitä mä oon aina miettinyt. No en aina miettinyt, mutta tullut tohon niin kuin päätökseen. Että... Hyvä, tässä, kirjoita. jotenkin just se, että siis totta kai meidän pitää kaikkeen edistää ihmisten hyvinvointia ja maapallon hyvinvointia ja kaikkea tätä. Mutta kun just se, että se ei lähde sillä, että sinä olet huono ihminen. Ja sitten kun musta tuntuu, että tosi moni ihminen just on silleen, että no, nyt minä olen tehnyt nämä muutokset, tai minä teen nyt tätä, niin katsokaa nyt, minä nyt seuraan tässä, että kuka tekee huonommin. Se ei mun mielestä, se ei oikeasti edistä. Niin, että se ei edistä sitä, koska siitä eihän ihmiset tee sitä valintaa sen takia, että ne kokee, että tämä on nyt oikea asia tehdä, vaan ne on vaan, joko tekee sen takia, että ne haluaa hyvän vaan semmoisen maineen, tai sitten ne ei tee sitä, koska... tuommoinen taktiikka ei toimi. I'm better than you. Niin. Ja sitten lähtee enemmän se, no sit mä en ainakaan tuu sun veneeseen mukaan, koska sulla on tollanen attitude. Että mun mielestä se pitää tuoda silleen oikealla tavalla esille. Elä esimerkkinä ja ilman saa... Tai silleen, että jos sä autat mua, tiedätkö, ja sit sä kerrot, että hei, muistatko, kun mä autoin sua, tiedätkö, ja jatkuvasti muistutat. Niin, jossain vaiheessa mä oon silleen, että please, älä auta mua näin. Niin. Jos toi on, mitä tapahtuu aina, kun sä autat mua, niin... Aivan, joo, ei. Hold it against you. Nyt sä autat mua, koska muistatko sä, kun silloin pari vuotta sitten tätä. Kyllä. Mut joo, samaistun kyllä tohon ajatukseen tosi paljon. Mut se, mitä mä kuuntelin teidän podcastissa, hyviä vinkkejä ylipäätään se ihmisille, niin kun, ja se on tosi kivaa kuunneltavaa, kun te puhutte itselleen. Te ette kerro silleen, että hei, teidän pitää tehdä tätä, mikä on mun mielestä ehkä yksi isoimpia virheitä, mitä niin kun monet ihmiset tekee, joilla on niin kun public platform. Niin I think that works. Keep doing you guys. Onks jotain aiheita, mitä haluatte vielä tuoda esille, mitä ei tullut sanotuksi, tai... Mielestäni meillä on tässä ollut hyvin laaja. Hyvin laajasti ollut kyllä kaikki mahdollinen, että mä haluaisin itsekin koko ajan vaan mietitään päässä, että wow, okei, tosi ihania juttuja. Joo, tässä tuli esille tosi mielenkiintoisia aiheita. Ei kyllä varmaan ole enää. We can wrap it up. Mistä teitä kannattaa seuraa? Mihin te haluatte, niin kuin, jos joku nyt kuulee ja sit haluaa niin kuin, ottaa yhteyttä tai seuraa teidän meininkiä, mihin te... Neuvoisitte niitä. Olisi varmaan se Instagram. Joo, eli mitä muijat podi Instagram löytyy, niin sieltä ihme seuraamaan. Siellä me updateataan melkein joka päivä, mutta ainakin viikoittain kaiken näköistä kivaa. Ja sitten tietenkin siellä löytyy meidän linkki meidän podcastiin, ja minkä voi myös löytää Spotifysta, Appleista ja Googlista. Joo.
Joo. Ne on ne, missä meillä on pääsääntöisesti. Mitä muijat podcastiin. Mm-hmm. Ja tota, kiitos tosi paljon. Oli tosi, kiitos. Oikeasti mulla oli tosi kiva. Meillä oli ihan hirveän hauskaa. No niin, nyt pitää taas tää uudelleen 2 tuntia puolesta. Mut joo. It's not over yet. Until next time. Bye. Kiitos Jacinda ja Meri, oli tosi kivaa haastatella teitä ja oli tosi kivaa myös olla teidän podcastissa, eli he julkaisee sitten jossain vaiheessa niiden jakson, missä mä oon vieraana heidän podcastissa. Me ihmeessä kuuntelee sitä, ja jos tykkää tästä podcastista, niin jaa ja tykkää, seuraa, tilaa tätä kanavaa, tätä podcastia, ja käy myös tykkäämässä, jakamassa ja seuraamassa Mitä muijat podcastia, se on ihan huippu. Peace and out.